20 radiator ends like this. Oikein hyvää torstai-iltaa! Tämä on Jim's Cup Series presented by Logitech ja sen kauden 9. ja viimeinen osakilpailu. K-A-N-S-A-S of my habit 200 täältä Kansas Speedwayn 1,5-mailiselta ovaalilta. Mä oon tuttu tapa Ossian Pohakkaseudassani selostamassa on pari muuta jätkää, mutta ihan ensinnäkin mennään tuosta liekkipipon juttu sille. Otetaan Jere Seppälä myöskin mukaan lähetykseen. Jere, Kansas Speedway, kerro meille. Joo, tää on tämmönen perinteinen 1,5-mailinen rata. Ollaan yösetupissa tänään, elikkä vauhdit on aika suuret. Ja mikä täällä on itse asiassa erikoista, niin täällä on progressiivinen tuo mutkien kallistukset. Ja siitä syystä johtuen niin tuutte huomaamaan, että tuota ylälinjaa ajetaan varmaan suurimman osan kisasta, pois lukien tietysti ohitukset. Ja mitä tarkoittaa progressiivinen kallistus? Sitä, että siellä valkoisen viivan läheisyydessä kallistus on noin 17 astetta ja yläreunassa noin 20 astetta. Se on vähän niin kuin progressiivinen verotus, että kun mennään ylemmässä, niin on enemmän. Kyllä vaan. Ja siinä oli myöskin toinen ääni, joka meillä tänään liittyy selostuskoppiin, eli Off My Habit Linnaluoto. Mitäs sulla on sitten tiedossa muuta kuin se, että meillä on progressiivinen kallistus ja progressiivinen verotus? Sulla on varmaan jotain infoa esimerkiksi noista harjoitusajoista tällä hetkellä. Joo, siellä on kärjessä Tommi Hahka vähemmän yllättäen ja Hannu Etupolta toisena linjapiste kolmantena, että tuttuja nimiä, seuraan ihallinen Mikkonen Toikka, että uskoisin, että tutut nimet siellä Kärin jeppeillä tulee tänään pyörimään, ja tämähän on vissiin aika ymmärtääkseni hyvin haastava tämmöiseksi 1,5-mailiseksi ovaaliksi, ja se varmaan
tuo Kommervenkkiset tähän kisaan myös. Kyllä, kuljettajat on paljon siitä sanonut. Siellä 7 harkkaa, jossa mielenkiintoinen huomio. Meillä on ruukikuljettaja, meillä on uusi kuljettaja. Tosiaan ajanut 7 harkoissa Jukka Tanner. On hinkannut paljon noita iRacingin virallisia kilpailuita, mutta tämä on tosiaan kuljettajan Trelle-debyytti. Ja näistä on mielenkiintoista nähdä, miten Jukka pärjää sitten ensimmäisessä kilpailussaan. Siitä tullaan seuraamaan varmaan tänään mielenkiinnolla. Myöskin monia muita asioita tullaan seuraamaan tänään mielenkiinnolla, kuten sitä, että ketkä nuo palkinnot korjaa. Tommi Hahka on lähdössä juuri aikaa jo kierrokselleen tuolle ensimmäiselle kierrokselle. Voitaisiin ottaa hänet kuviin sillä välin, kun kerron vähän noista palkinnoista. Elikkä tosiaan Tommi Hahka kuittaa itselleen ensimmäisen valinnan tämän sarjan palkinnoista. Hän on mestaruutisen varmistanut jo viime kilpailussa. Ja palkinnothan on siis Logitech G433 7.1 Suran pelikuulokkeet mikrofonilla. Tai Logitech G413 mekaaninen pelinäppäimistö. Tai Logitech G603 langaton Lightspeed pelihiiri. Ja sen lisäksi arvotaan vielä tänään 8 tai enemmän kilpailua aineiden kesken Logitech G640 pelihiirimattoa. Eli sellaisia palkintoja on. Hahka vetää ensimmäisen valinnan noista. Hahka lähtee myöskin ensimmäiselle kierrokselleen. Kuka on toinen, kuka on kolmas, se tulee selviä tämän päivän aikana. Kombatantteja, taistelutovereita, heitä on hyvin paljon taistelemassa noista sijoituksista. Hannu Etupaltta, Miika Ihalainen, Marko Penttinen, Henkka Salmeen, Petri Kianen taistelee vielä noista kakkos-kolmossijoista. Ihan tosissaan Karimaa ei taistele, Karimaa ei tämän päivän kilpailuun päässyt mukaan. Mutta katsotaan sitten, miten nämä muut kaverit pärjää. Sieltä tulee Hahka myöskin viiva, eli 28.950. Oliko se niin virheettömän kierroksen näköinen kierros kuin olla ja voi. Linja oli tarkka ja valittu ja sitä mentiin kovaa. Kyllä, katsotaan. Ja sieltä tulee Teemu Toikka viiva, eli Aleksi Elomaa myöskin viivan, eli katsotaan sitten miten muut kaverit pärjää. Marko Penttinen 29.218, joka ei ole semmoinen kierros, mitä Marko Penttiseltä henkilökohtaisesti odotin. Hän on toisella kierroksella, mutta tuossa tuskin parannusta tulee. Eli Penttinen tulee jäämään pikkasen alemmas kuin ehkä mitä olisi odottaa saattanut, varsinkin kun on ollut kauden hyvässä vireessä. Hannu Etupaltta viiva oli 29.163, ei myöskään hänelle mikään erityisen hyvä aika ole suorittu, koska taas tuo Ikun Merikallan kierros. Iku on juuri tulossa, viiva oli autolla numerolla 98, ja katsotaan mitä hän sitten pärjää. Iku sieltä, kas näin on lähdössä omalle aikakierrokselleen. Sieltä sitten aivan seinän viertä hipoin. Ja tämä on tosiaan, kun on progressiivinen kallistuserä, niin se tarkoittaa sitä, että Iku, kuten muutkin kuljettajat, aika ajoissa käydään ylälinjaa. Joo, kyllä se on nopein yhdellä kierroksella ihan selkeästi. Ja huomattavaa on tässä se, että kun meillä on oikeastaan tuosta kolmossijasta on kovin taistelu, niin koko sarjan osalta siis, niin Marko Penttinen on nytten siellä 13 ja missäs Miika Ihalainen onkaan? Onko Ihalainen ainoa vielä? On siellä 8. Joo, eli näillä herroilla on ehkä kovin taistelu. Heillä on vain 4 pistettä eroa tuossa ennen kilpailua, niin se tulee olemaan mielenkiintoinen seurattava tämän kisan aikana. Joo, ja Petri Tiainen on lähdössä juuri kierrokselle, eli Tiainen lähtee nyt tässä todella myöhään omalle kiekalleen. Iku Merikalla sen verran tietoa oli 11. On tällä hetkellä siellä 11 näissä aikajoissa. Muutenkin näyttää vähän sekalaiselta tuo lähtöruudukko. Katsotaan sitten kohta, miltä se näyttää lopullisesti, kun saadaan vielä Tiainen tuosta viiva yli. Tiainen oli siis harkoissa 29.227 oli siellä. Siinä keskipakan 10. sijaan vaiheella. Katsotaan sitten, miten Tiainen pärjää tässä itäaikajosessiossa. On ajoittanut ihan hyvin tämän kierroksen, pystyy tarkkailemaan, miten muut ajaa, pystyy tekemään sen mukaan tuon oman läppinsä, mutta katsotaan, miten se sitten riittää. Aivan tuosta seinän vierestä hipoin nelosmutkasta ulos, sitten sieltä leikataan viiva yli, 29.132, riittää tällä hetkellä sijaan 7. Ja siellä on Simo Leppänen ja Johannes Rojolla on ilman aikaa, koska molemmat kierrokset on tästä epäonnistunut. Joo, paha homma. Varsinkin Leppäselle sitten. Leppäsellä on ollut todella paljon epäonnea tällä kaudella ja se ilmeisesti jatkuu. Mutta meillä on kaikki kuljettajat, mutta tämä on aika ajoissa. Kaikki 28 kuljettajaa, Rojola ja Leppänen siis jäävät ilman aikaa. Ja meillä on eturivissä itse oikeutusti Paolo paikalla. Ties kuinka monetta kertaa tällä kaudella Tommi Hahka, mutta hänen vierellään hieman yllättävämpi kaveri, eli Teemu Toikka. Teemu Toikka ajaa itselleen loistavan aika-ajon, 29.063, pääsee melkein kymmenyksen sisään Tommi Hahkasta ja näin sitten saa itselleen eturivin lähtöpaikan myöskin tähän.
James Cup Series presented by Logitechin kauden päätössä kilpailuun Kansas of My Habit 200 sen toisessa rivissä sitten Mikkonen Elomaa ja näin eteenpäin. Käydään tuo gridi kohta sitten huolella läpi. Mutta nyt kun katsoo top 10 ja ennen kaikkea top 5, niin siellä on Toikan lisäksi yksi toinen yllätysnimi, joka mua kiinnostaa erityisesti. Tapani Linnaluoto, toi viidennellä siellä oleva kaveri. Antti Terho viidennellä siellä, hyvä kierros, 29.115. Tuohon tiukkaan kerjen takana olevaan pakkaan. Tämä erot on pieniä ja viides siellä ei ole yhtään huono lähtöruutu. Anttihan on näyttänyt hyviä merkkejä jo aikaisemminkin. Ja ehkä sitä täydellistä onnistumista ei ole vielä ollut, mutta tänään ehkä siellä on sitten mahdollisuus. Hankala rata ja ei todeta riittää, niin täältä näyttää. Onko täydellistä onnistumista olemassa? No. Hahkaa jokainen kisa suunnilleen. Fair enough. Mutta käydään tätä lähtöruudukkoa vähän läpi. Mä voin ottaa ensimmäiset 10 tuosta. Ensimmäistä 5 riviä, niin voisit vaikka Jere ottaa sitä seuraavat 5 riviä sitten. Eli paalupaikalta Tommi Hahka hänen viereltään eturivistä sitten Teemu Toikka. Toinen rivi, Jaakko Mikkonen sekä Aleksi Elomaa. Kolmannesta rivistä siis Antti Terho ja toinen yllätysnimi Ville Korhonen. Yksi uransa parhaista aikaa ja suorituksista myöskin Villelle. Neljännessä rivissä sitten Petri Tianen ja jälleen yksi onnistuja Rauno Kokko. Ja viides rivi, siellä on sitten nämä kombatantit tuosta. Kakkos-kolmos sijasta Miika Ihalainen sekä Hannu Etupaltta. Ja sitten siitä kympi ulkopuolelta lähtee Jouko Leskelä ja Iku Merikalla. Rivissä 7 on Jere Laatunen ja Sebastian Lindqvist. Sitten tämä uusi kuski Jukka Tanner. Ja sitten yksi näistä top kolmosen taistelijoista Marko Penttinen. Seuraavana Antti Pihlaja, Samu Päiväläinen, Joni Honkanen ja Petteri Suomalainen. Joo, ja Tapani, sulla on siellä vielä loput lähtiä tähän kilpailuun. Joo, eli mihin me jäätiinkään? 21. takalla Turtiainen. Sitten Tuomas Välimaa, Niko Arvilommi. Sitten Petteri Kotavaara näinkin takaa, Samu Joutsin rinnalta. Ja sitten viimeiset ilman aikaa Simo Leppänen ja Johannes Rojola. Kyllä, 28 kuljettaja tähän kilpailuun lähtee. Maininnan arvoisia siis ovat. Ketä kannattaa pitää silmällä? Teemu Toikka eturivissä, pystyykö hän haastamaan Tommi Hahkaa tänään? Mitä tekee Jaakko Mikkonen siitä hänen takaa, joka oli erittäin kovassa vauhdissa tuolla Pokonossa ajoittain? Jopa Tommi Hahkaa pystyi haastamaan puhtaan vauhdin puolesta. Kuinka pärjää roudikuskina paremmin tunnettu Antti Terho? Mitä tekee Ville Korhonen? Kuinka menee tulokaskuljettaja Jukka Tannerin kilpailu? Ja näin päin pois. Simo Leppäsen nousu tulee olemaan myöskin mielenkiintoista seurattavaa. Samoin sitten tuolta noin muut kaverit, Marko Penttinen ja Simo Leppänen tuolta aivan takaa. Ei mennyt inertia aikaa jo ihan putkeen, mutta katsotaan sitten, miten heillä menee tuo itse kilpailu. Näin on Pace Car liikkeellä ja päästään kohta liikkeelle tähän itse kilpailunkin. Vihreä lippu sieltä heilahtaa aivan kohta, mutta ennen sitä kolmella sanalla Jere, viime hetken veikkaus. Tulee hyvä kisa. Tapsa. Katsotaan, miten toimiko mikään muu kuin yläline. Enemmän kuin 3. Enemmän kuin 3, kyllä. Oho. Nyt pitää myöntää, että toinen kommentaattori ei kuuntele nyt yhtään. Joo. Nyt on logiikka väärinpäin. Kyllä, mutta Kansas of My Habit 200 Teams Cup Series presented by Logitech ja sen finaali, jossa kilpailu on käynnissä. Aivan näillä hetkellä heisuli veili sieltä vihreä lippu heilahtaa ja lähdetään liikkeelle. Tommi Hahka ottaa tapansa mukaan hyvän startin. Vetää perässään Jaakko Mikkosen siellä 2. Siinä Teemu Toikka jäi hieman ulkopuolelle jumiin. Sieltä koittaa Aleksi Elomaassa puolta myöskin hakea hyviä vauhtia itselleen. Siinä jätetään nyt Teemu Toikka vähän yksin tuohon ulkolinjalle, mutta progressiivinen kallistus antaa hänelle mahdollisuuden. Antti Terho liukuu vähän ulos, mutka ulos tuossa on joikun vappu Antti ja sieltä Petri Tiainen koittaa hakea jo rinnalle, mutta kärkinelikko on saatu. Sulla ja siellä on yksi auto ympäri. Korhonen poikittaa, siellä on Hannu Etupaltta myöskin poikittaa. Etupaltta pyörii pakain. Iso kolari. Etupaltta seinässä ja keltainen ulkona. Linkist mukana, Kotovaara mukana. Se lähti Ville Korhosesta ilmeisesti liikkeelle, mutta en nyt lähde Korhosta syyttämään tosta missään nimessä vielä, mutta katsotaan nyt sitten. Joo, siinä oli Rauno Kokko perässä ja he törmät, tai osuvat siinä mutkan entryssä. Ai ai. Joo, siinä Kokko osuu Korhosta perään mutkaan entryssä. Hannu on ihan täysin sivullinen uhri siinä.
Katsotaan sitten, ketä muita siinä oli mukana. Eli Kotovaara tuosta otti pahat vauriot, häneltä menee moottorilikki ja kilpailu päättyy ennen kuin se ehtii alkaakaan. Samu Joutsi lähtee sisäseinään 1000 jonne voimalla ja hänen kilpailunsa taitaa olla myöskin sitä myöten siinä. Siinä oli Hannu etupalvelulla tosi huono tuuri. Lähti ihan kiltisti valumaan tuonne Apronia kohti sitä pikkuosuman jälkeen, mutta siitä sitä Apron pompaatti suoraan kohti ulkoseinää ja auto on seis. Joo, ja ottaa vielä Mika Takkalan sieltä kylkeensä ja Niko Arvilommin myöskin siitä. Ja Hannulla räjähtää myöskin moottori. Moottori päästää voimasavut pihalle ja Kettu on vähän heikommassa hapessa nyt sitten. Tällä on aika vakavia implikaatioita nyt sitä tuon kakkosien suhteen. Joo, oli juuri sanomassa samaa, että Hannu kun nyt joutuu keskeyttämään tai ainakin menee 30 minuuttia tuossa noin moottorin korjauksiin ja näin ollen sijoitus on todella huono tässä kilpailussa, niin nytten on Miika Ihalaisella sekä Marko Penttisellä kummallakin on eheät autot ja täysmahdollisuus ottaa kakkos- ja kolmossijat sitten sarjassa. Joo, ja tämä nyt sitten tarkoittaa sitä, että ei ole kyllä se tapa, millä haluaa tuommoisia kamppailuita ratkaista, mutta se on se tapa, mitä joskus käy. Se on kilpa-autoilu ja näin käy joskus, mutta iso kolari tuohon heti alkoi. Ikävähän toi on niiden kavereiden kannalta, jotka siellä oli yllätysmomentissa kiinni. Siellä oli Korhonen hyvässä chanssissa kiinni, kunnes siinä kokko ajoi perään, mutta Korhonen taisi selvitä tuosta ilman järkyttävän suuria vaurioita. Auton perään vähän rikkitapsa, mutta ei toi nyt näytä niin kuin vielä mitenkään terminaalilta. Joo, kokollaan perärutus nyt lähtee liikkeelle. Ja ilmeisesti auto on suhteellisen ehjä siinä. Tosiaan Mika Takalakin lähti liikkeelle, hänellä vähän puuttuu konepelti edestä. Ilmeisesti se oli sen verran mutkalle, että sitä vasaroitu enää ehjäksi. Joo ei saatu vasaroitua ehjäksi sitäkään. Katsotaas nyt sitten tätä tilannetta vähän, eli missä järjestyksessä mennään. Kotovaara ja Samu Joutsi on kilpailu jo keskeyttäneet, eli heitä kilpailuun jatkaa edes varikon kautta. Etupaltta ja Välimaa ovat vielä varikolla, eli Tuomas Välimaa ja Hannu Etupaltta ovat siellä vielä autojaan korjauttamassa. Etupaltalla tiedetään, että stoppi tulee olemaan pitkä, koska tämän moottori joutuu todennäköisesti kokonaan vaihtamaan. Se on mahdollista tehdä, ja se myöskin tässä sitten tehdään. Katsotaan sitten tätä kärkikymmenikköä, eli Tommi Hahka johtaa, Jaakko Mikkonen toisena, sitten Elomaa Toikka, Terho Tiainen, Ihalainen Leskelä, Korhonen ja Merikalla. Siinä on siis tällä hetkellä kärkikymmenikkö. Kohta lähdetään jälleen kerran Jere liikkeelle ja uskotko, että nyt päästään vähän niin kuin ehjemmissä tunnelmissa? Minähän en ole Jere, mutta ei se mitään, sä voit vastata. Joo, eiköhän tässä saada ne keltainen tai kaksi tästä alusta pois, niin lähtee hyvin rullaamaan. Nythän Ahka painaa kaasua ja matka jatkuu. Joo. Ja mä painoin F1, kun olisi pitänyt painaa F jotain muuta. Ei tää on F1, tää on NASCARin heleille. Mutta sieltä lähtee Hahka tosiaan liikkeelle. Aleksi Elomaa nousee toisesta startissa. Jaakko Mikkonen 3, Toikka 4, Terho 5, Tiainen Leskellä. Katsotaan nyt keskipakkaa vähän. Hyvin läheltä hipoa seinään. Jälleen kerran Terho on vaikeuksista sulkareunalla. Nyt ei jää Tiainen odottelemaan siihen perään. Nyt Tiainen painaa ohi ja sitten antaa siinä Antti Terholle vähän painetta. Vetää Joukko Leskellä myöskin siinä perässä taaempana. Siellä on hyvää vääntöä, mutta ei siinä kukaan nyt lähde tällä kertaa seiniin kolistelemaan. Siellä on takana kolme rinnan. Siellä on suomalainen Rojola ja siinä on myöskin sitten Samu Päiväläinen. Rojola vetää sieltä keskeltä kummastakin jatkosta ohi ja näyttää pääsuoralla kaksia yhden hinnalla itselle haltuunsa. Edempänä on myöskin hyvä vääntö, siinä on Pihla ja siinä on tulokaskuski Jukka Tanner ja siinä on Jere Laatunen heidän edessä. Eli Laatunen siinä yllättävänkin korkealla, siellä on 12 tässä kilpailussa ja Marko Penttinen jatkaa siinä edessä myöskin omaa nousua. Napsiissa puolelta noita sijoituksia, kaikki muuta ja ulkolinjaa näyttää sitten hyvältä tällä hetkellä. Myöskin Penttisen kannalta ei kuitenkaan Aiko Merikallasta onnistu vielä painamaan ohi. Edempänä siinä on myöskin Terho ohitetaan jälleen kerran tällä kertaa Joukon Leskelän toimesta. Elikkä ihan hyvin mennään siinä eteenpäin. Tommi Hahka vetää letkaa, kuten Tommi Hahka vaan letkaa yleensä vetää. Ai, täällä Rauno Kokko osuu Arvilammiin. Mutta molemmat jatkavat matkaa. Joo, molemmat jatkaa matkaa. Katsotaan tuosta vielä, mitä siinä oikein tapahtuu. Elikkä siinä Kokko on sisäpuolella ja Arvilammi ilmeisesti vaihtaa linjaa sisälle ja osuma on valmis. Mutta hyvin jätkät koppas. Joo, siinä Kokolla oli selkeästi nopeampi menopeli tuossa. Vaikka hieman korjauksia olikin, mutta
Joku menopeli tai kuski oli nopeampi. Joo, ja siinä takana tapahtuu Leppäselle ja suomalaiselle myös, kun he väistää tätä osumaa, niin Leppänen osuu aika kovaa seinää myöskin. Saattaa olla tuo oikea etunurkka aika pahasti rutus. Kyllä siinä suomalaisen kanssa joutuvat ulkoseinään tässä tilanteessa. Joo, aina ikäviä tollaista, kun ulkoseinää osutaan kierroksella 9-0. Ja noin seinät ei hirveästi anna periksi, vaikka ne onkin näitä safer barriereita. Voitais niistäkin selittää jossain vaiheessa myöhemmin, jos se relevanttia on. Koska ei välttämättä kaikille ole selvää, mitä toi safer barrier oikein tarkoittaa, ja miten se on normaalista sementtiseinästä, muuta kuin se on vähän pehmeämpi. Ja kun puhutaan kavereista, jotka on tuolla kärkiporukassa, kun puhutaan kavereista, jotka taistelee tämän kilpailun voitosta, niin ei se nyt vielä Tommi Hahkalle ole kuitenkaan kirkossa kultettu, Jere. Siinä on nimittäin perässä aika kokenut kaveri, jolla on aika monta mestaruutta taustalla ja aika paljon nälkää varmaan. Joo, Elomaa jätti viime kisan väliin ja nyt on tullut uudella innolla sitten, että siellä on varmaan tankattu hyvin, niin jaksaa sitten painaa tässä kisassa vähän kovempaa. Joo, ihan varmasti. Ja ai, nyt osuu seinään nelosmutka ulos. Kommentaattele kirous iskee jälleen siinä. Elomaa pikkasen hipasee. Ei näyttänyt nyt niin pahalta. Että toi olisi niin kuin kuitenkaan Elomaan kisaa ratkaisevasti haitannut, mutta kyllä vähän jää siinä Tommi Hahkasta kuitenkin perään. Hävi siinä kymmenyksen viime kierroksella Hahkaan nähden. Ja siinä on Jaakko Mikkonen myöskin ajelee siinä Elomaan perässä. On siinä pikkasen tuntumassa, olisi puolittaisessa tuntumassa, sanotaanko näin. Joo, Elomaa lähtee kokeilemaan eri linjoja. Joo, toi on mielenkiintoista nähdä, miten Aleksi Elomaa on yleensä kaveri, joka noita eri linjoja koittaa eniten. Ja se ei välttämättä ole yhtään huono ratkaisu. Siinä hävii ehkä yhdessä mutkassa sen kympän kaksi, jos linja ei toimikaan. Mutta sitten kun se toimii, niin siinä voi voittaa hyvinkin lyhyellä aikavälillä, niin hyvin paljon aikaa. Samaan aikaan kuin Jukka Tanner, meidän tulokaskuljettaja, on siellä myöskin sitten omissa kamppailuissa. Eli hän ajaa nyt Jere Laatusta takaa siinä ja siinä on perässä sitten Antti Pihlaja, mutta Tanner ajaa toistaiseksi ihan pirteet kilpailu. Kyllä, ja nyt me ollaan saatu näköjään tänne yllätysvieras, Hannu Etupalta. Mitkä on fiilikset ja mitä sun näkökulmasta tossa tapahtui? No, nyt on fiilikset lähinnä, että lähimmälle biitsille mars ja sitten sieltä syksyllä pois. Ei kai siinä edessä tapahtui ilmeisesti check-up ja toi kokko ajoi korhosta perään ja siinä sitten menee tie umpeen, niin eipä siinä juuri muuta voinut tehdä. Juu, ei tainnut olla paljon aikaa reagoida siihen tilanteeseen. Joo, ei. Että se ensimmäinen tilanne, missä tajusin, että nyt on jotain tapahtumassa, on se, että Korhosen auto kääntyy edessä poikittain. Ollaanko siellä vaihtamassa moottoria vai mikä siellä on tilanne? Ei, minä takaisin tonne enää mene. Okei. No, vapaata sanaa vielä sitten hetken aikaa. No, kiitokset sponsorille Airon Mobilistin huoltoasemalle, että oli vallan mainio taas. Kiva, että tukee tämmöistä simupöristelyäkin ja saadaan siitä sitten näkyvyyttä firmalle ja sitten vähän sponsoritarraa autoa. Kiitos Hannu. Mites, ootko jo kerännyt laskeskelee, että miten sun kakkosia nyt käy? Siinä käy sillä tavalla, että se vaihtuu ilmeisesti nelossiaan, eli tässä nyt sitten on vielä mahdollisuudet tuohon noin hiirimattoon. Aivan, niin, aivan. Mä itse laskeskelin, että Penttisen tarvii olla 8 korkeammalla ja olikohan, että Ihalaisen pitää olla 12 korkeammalla, niin ohittaa sut sitten kokonaispisteissä. No, siinä on 2 kykenevää kuskia, niin ne taatusti pystyy tuohon. No, toisaalta ekalla kierroksella meni 1 kykenevä kuski ainakin ja monta muutakin pois. Samaan aikaan Iku Merikalla kykenevä kuski ohittaa toisen kykenevän kuski, eli Ville Korhosen, mutta Ville Korhonen palaa takaisin kakkosmutka ulos tuossa. Hyvä crossoveri siinä Vilkiltä. Ei antanut ilmaiseksi tuota sijoitusta, vaan antaa siinä kyllä Ikulle takas. Siinä on samaan aikaan edempänä myös hyvä vääntö. Siirretään siihen kohtaisiin, taitaa olla Pianen ja Lieskelä taistelemassa sijoituksesta keskenään. Mutta katsotaan sitten toi ensi toi vääntö loppuun. Se tulee Iku ulkolinja todella luikkaasti. Ja näin nähdään sitten toi kamppailu. Korhonen koittaa hakea Aprilinilta vauhtiin, mutta se ei ole hyvä plääni ja näin sitten. Iku kuitenkin menee siitä ohi ja onnistuu tuon seinän myöskin välttämään. Edempänä sitten siinä on Tiainen, siinä on Leskelä, siinä on Terho, Ihalainen, Penttinen. Kaikki kovassa nipussa keskenään ja ihan kärjessä Elomaa koittaa eri linjoja ja samaan aikaan sieltä oi kun Leskelä hidastaa, nyt on käynyt Leskelälle jotain. Joo, Antti Terho osuu siinä ihan pikkusen, mutta en usko, että se siitä johtui toi
Siinä on joku tekninen ongelma mahdollisesti ollut. Joo, toi näyttää enemmänkin siltä, että hän vaan väistää, koittaa väistää kaikkia. Joo, ja jotenkin siinä joku tekninen vika, ja se sitten on se fiksu ratkaisu vetää tuohon aprilin, ja siitä ei tullut keltaisiin. Elikkä toi on Leskelän kisan kannalta huono juttu, mutta toisaalta mun kilpailun kannalta hyvä juttu, ettei siinä aiheuttanut kuitenkaan keltaisia, vaikka tekninen vika olisi tullutkin. Ja näytti siltä, että siinä olisi tosiaan sitten vaan jotain mennyt lukkoon. Ja näin sitten Leskelän kilpailu on siinä, ja Tianen saa hetken aikaa hengähtää sitten, koska seuraavaksi perässä on Antti Terho. Sitten sieltä tulee Miika Ihalainen, joka varmaan tietää tilanteen. 12 tai korkeammalla menee Hannu Etupaltan ohitse tuohon kakkossijalle. Toki se riippuu myöskin siinä perässä olevasta kaverista. Marko Penttinen. Kaveri, jolla on ollut epäonneen muutamassa viime kilpailussa, aloitti todella räväkästi tämän alkukauden. On aivan siinä Ihalaisen peräskin ja varmaan katselee ihan kaikessa rauhassa. Kokemuksen suomalla varmuudella, että mitä jätkät siinä edessä tekee ja sitten toimii sen mukaan. Kierros 20 Tapani ja tässä on ollut toiseksi ihan hyvää vääntöä. Nyt sieltä Penttinen hakee. Penttinen hakee sen todella myöhään sälle jarrulle ja onnistuuko slideshopin nostaa? Ei onnistu nostaa Ihalaisen eteen siinä, mutta hyvä haku Marko Penttinen. Nyt näyttää siltä, että muutama kaveri koittaa ottaa sisälinjaa ja katsoa, josko siellä olisi pikkasen enemmän pitoa kuin tuolla ulkona. Vaikka on kuinka progressiivinen kallistus, niin kyllä toi näyttää siltä, että ton voi saada toimimaan. Sieltä Penttinessä puolelta koittaa hakea. Ihalainen on siellä ulkona. Penttinen koittaa hakea Aprilta. Toi on todella vaarallinen temppu vanhoilla renkailla. Ei ole niin helppoa kuin miltä se näyttää. Ja sieltä Penttinen nyt hakee jälleen kerran myöhään jarruille sinne sen puolelle. Nostamalla todella myöhään. On nyt siinä hetken aikaa Terho rinnalla sitten. Onnistuu nousee sitten Ihalaisen eteen. Terho vähän vaappuu siinä ulkopuolella. Penttinen ehkä nostaa varoakseen. Ja näin on sitten Penttinen noussut myöskin tuohon Ihalaisen edelleen. Ja Jere, tässä nyt näyttää siltä, että tuossa on ihan selkeästi moni linjavaihtoja nyt, vaihtoehtoja nyt nousemassa esiin. Joo, ja tässä saattaa olla kyse myös siitä, että mä huomasin äsken, että Ihalainen nosteli vaan siinä Terhon perässä. Ja ehkä oli tarkoituksena lähinnä säästellä rengasta, ja Penttistä ei taas tämä ajatus kiinnosta ollenkaan, vaan haluaa mennä nyt näistä hitaammista autoista ohitte, että tässä saattaa olla erilaista näkökantaa tähän tilanteeseen. Tarina taas vähän kertoa, että tuossa alalinjalla ei niitä ulostulovauhtia saa kovin hyväksi, että siinä helposti sitten jää se ohitus kesken, päästään suoravalle suoraan. Joo, se voi olla, mutta sitten on mielenkiintoista tähän se, että miten viimeisellä kierroksella, jos tämä homma nyt menee viimeiselle kierrokselle, niin mitä siinä käy, että kumpi on ensin viivoilla? Kyllä, ja sitten slideshopit on asia erikseen. Joo, ja koska meillä on uusia katsojia, niin Jere, mikä on slideshop? Ja Jukka Tanner on seinä samaan aikaan, sillä tämä toi myöhemmin. Tulokas kuljettaja Jukka Tanner, sieltä 11 todella kovaa seinää ja osu Korhosen kanssa yhteen. Oi voi. Oi voi. Joo, Korhonen siinä vähän ehkä turhan ahnaasti menee tuohon oikeaan vasempaan takanurkkaan ja siinä vähän niin kuin loppuu tilat kesken. Jostain tulee keltaiset nyt. Ilmeisesti Simo Leppänen pyörähtänyt takasuoralle. Tuli ilmeisesti siitä. Simo Leppänen, mä katson aluksi sitä Jukka Tanner, mutta hän ajoi aprilinnalla. Eli Leppänen, mitä siinä Leppäselle kävi? Osu seinään ykkösmutkassa ja sitten omia aikojaan pyörähti siihen takasuoralle. Ei ole helppo. Lopputalentti niin sanotusti. Niin, seinä osuma ja sitten ei ollut enää pitoa. Moni on tosta valittanut, että ei ole pitoa täällä radalla. Ja tosta olisi sitten mielenkiintoinen, kun Hannu miettii, jos Hannu vielä olisi paikalla, että miltä toi pitotilanne nyt näyttää tää todellisuudessa. Moni harkoissa valitteli, että oikeesti tuossa ulkoreunalla on todella helppoa vetää seinää, se ihan millinkin liian kovaa. Ja se on se riski, kun ajat sitä ulkolinjaa. Siinä on seinä lähellä, jos ei se kovin isoa virhettä vaadi, niin siinä on sitten seinä odottamassa. Mutta Jukka Tanner sitten. Simo Leppänen tuosta todellakin kärsi paljon. Jukka Tanner myöskin kärsi todella paljon. Hänen tulokaskilpailunsa ei mennyt niin kuin piti sen suhteen, että otti sitä sitten Korhosen perään. Mutta saa nyt keltaisilla autoa ehkä korjautetuttuu. On siellä 18 ja sieltä tulee myöskin kaikki kuljettaa varikolle, paitsi sitten Sebastian Lindqvist, joka on kierroksen perässä. Ja siinä oli Jere ilmeisesti sitten varikon portilla myöskin vähän actionia. Joo, siinä Simo jotain hidastelee. Nyt siinä takana olevat kuskit vähän närkästyy jopa tähän hidasteluun, että tätä oli huomattavissa jo viime kilpailussa ja siitä tuli protestointia, kun Simoa pökittiin, mutta tuomaristo näki tilanteen niin, että Simo ihan turhaan jätti siinä turhan paljon tilaa ja se pieni
tökkäsy ei ollut tuomariston mielestä rangaistuksen arvoinen. Joo, ja Sima on jo suoraan varikon läpi. Ja siellä nyt sitten Mikkonen ja Penttinen tulee todella tiukasti varikolta myöskin ulos. Siinä on Ihalainen nyt takana, eli Penttinen onnistuu sijaan pitämään myöskin. Mikkonen jäi tosi paljon tuossa stoppissa aikana, eli Mikkoselle tuli hidas stoppi. Hän jäi siinä nyt sitten Teemu Toikan taakse ainakin, eli menetti siinä kyllä yhden sijaan tuolla omalla stopillaan, mutta todella paljon aikaa sitten, katsotaan, oliko siinä Mikkosen stopilla. Kyllä joutui siinä vähän peruuttelemaan, korjailemaan sitä autosijaintia näistä. Näistä Mikkonen siinä yhden sijaan myöskin menetti. Kärjessä siis Tommi Hahka, hänen takanaan tulee starttaamaan Aleksi Elomaa, kolmantena Teemu Toikka, neljäntenä sitten Jaakko Mikkonen. Viidentenä Marko Penttinen, kuudentena Miika Ihalainen ja heidän kahden kamppailu tulee olemaan mielenkiintoista seurattavaa. Ennen tätä kilpailua Marko Penttisellä 213 pistettä, Miika Ihalaisella 217 pistettä. Ja nyt kun katsoo tätä pistetaulukkoa, niin nyt kun katsoo tätä pistetaulukkoa, niin se voi ihan oikeasti olla silleen, että kumpi heistä tulee ensin maaliin, niin vetää sitten itselleen tuon kakkossia. Joo, eli Ihalainen tarvii 26 pistettä ohittaakseen Hannun, ja Penttinen tarvitsee 30 pistettä ohittaakseen Hannun, ja tämähän näillä sijoilla, missä nyt ollaan, niin riittää hyvinkin. Eli nyt jos Penttinen on neljä sijoitusta edempänä Ihalaista, niin hän on kakkonen sitten sarjapisteessä. Kyllä. Neljä sijoitusta, sanoit. Joo. Okei. Toki johtopisteet ja tämmöiset voi sitten nousta tuossa arvoon arvaamattomaan. Uskotko, että sinne Penttinen voisi jossain kohtaa jättää stopin kierrosta myöhemmäksi ja ottaa ehkä itselleen sieltä ennä silmasta johtopisteet pois? Joo, tai ja kärkeä, mikä siinä? Niin, se on tietenkin vaihtoehto. Se on semmoinen vaihtoehto, mikä ei välttämättä ole yhtään huono. Hannu Etupaltta myöskin takaisin täällä meidän studiossamme. Ei päästä vielä Hannuun ihan kesälaitumille kuitenkaan. Tapsa, sulla oli ilmeisesti jotain kysyttävää. Joo, ihan tästä radan ja sen kilpailun luonteesta, noista linjojen käytöstä tuli mieleen, että miten täällä ohituksia tapaa tehdä ja kuinka se pedataan. No, ohittaminen täällä on ensinnäkin tosi vaikea, että on tuommoinen ylälinjan rata ja noi alalinja ja muut ei toimi ollenkaan täällä, ainakaan kilpailun alussa. Sitten kun kisa menee pikkuhiljaa eteenpäin, niin sitten se ylälinja huononee niin paljon, että sitten ruvetaan näkemään ohituksia. Eli tässä alussa on tosi vaikea ohittaa, eli tässä nyt mennään varmaan aika paljon jonossa, mutta kisa loppuu kohde. Niin ehdottomasti käy sillä tavalla, että siellä rupeaa sitten tulemaan sitä rähinää. Ja saatetaan nähdä jopa, että porukka siirtyy pois sieltä ylälinjalta. Joo, ja sitten mites sun näkökulmasta, sä oot vissiin näitä pupulakisoja vähän ajanut, niin noi slide chopit. Entryssä vissiin pystyy aika hyvin pommittamaan siinä sisälinjalla, mutta siellä vissiin on vaikea pysyä. Joo, no siinä ainakin edellinen kisa, jonka ajoin, niin sen voittaja meni ohi minusta slide chopilla niin hienosti, että tuli kylkeen ja poisti mut seinille ja sitä kautta sitten voitti. Ne joko toimii tai ei, että se vaatii osaavan kuljettajan ja todellakin luottoa kilpakumppaneihin ja pitää tietää, mitä tekee, kun lähtee sitä slide jobia tekemään. Et jos et tiedä, mitä teet, niin lopputulos on se, että toinen on seinille. No niin, joo, ja sieltä lähtee juuri kilpailu liikkeelle, eli sieltä Tommi Hahka ottaa myöskin startin. Ja näin ollen ottaa kärkipaikan Aleksi Elomaa, seuraa häntä Teemu Toikka siinä. Nyt koittaa nousta Elomaan vierelle itse asiassa. Jaakko Mikkonen sitten sinne siellä neljä koittaa hakea tästä maan paikkaa. Toikka Elma edelleenkin rintarinnan, kun tullaan ykkös-kakkosmutkaan läpi. Katsotaan sitten, kumpi tosta vie paikan ensin. Teemu Toikka on sinne siellä. Elomaa koittaa ulkopuolelta ottaa parempaa ulostuloa, mutta aivan rintarinnan tullaan. Eli siinä ei tuumaakaan ole kavereen ulostulo vauhdessa ero. Teemu Toikka se puolelta hieman lyhyemmällä linjalla. Aleksi Elomaa koittaa ulkopuolelta käyttää puolestaan progressiivista kallistusta hyväkseen sen, mitä vaan parhaiten osaa. Teemu Toikka edelleenkin koittaa haastaa. Hakee apulinnilta vauhtiin. Ruuvaako Elomaa pointin, eikö päästä Toikkaa ulos sieltä? Kyllä päästään, eli tällä kertaa ei nähdä tuota, mitä nähtiin Hannun ja Aleksin välillä muutama kausi sitten, ja ollaan nähty muutama kerta sen jälkeenkin. Siinä on myöskin Jaakko Mikkonen sitten siinä heidän takana, pystyy säästelemään rengasta samaan aikaan, kun nämä kaverit tää rintarinnaa. Teemu Toikka hävii ton kappaleen, kakkossijasta ei saa niin paljon pitoa tiehen, että pystyisi siinä Elomaan vierellä jatkamaan näistä. Jaakko Mikkonen siinä ulkopuolella koittaa vaan hakea
koittaa vaan hakea siinä omaa paikkaansa, koittaa hakea toikasta ajan. Siinä on nyt Marko Penttinen sitten myöskin tässä samassa jonossa, eli ei päästä Teemu Toikkaan tuohon jonoon. Teemu Toikka koitti siinä haastaa Aleksi Elomaata, mutta sen sijaan, että olisi saanut kakkosia haltuunsa, niin nyt siinä menettää potentiaalisesti useita sijoituksia, joutuu kamppailla jokaista vastaan ja koittaa päästä tuohon jonoon takaisin vähän väkisinkin, mutta ei siinä kuitenkaan onnistu. Kyllä Marko Penttinen pitää tuon gapin niin pienenä kokonaan kilpakuljettaja, että päästään sitten Teemu Toikan varmaan siihen itteensä taakse. Ja tohän on Marko Penttisen nyt hyvä juttu jäädä, koska tämä nyt tarkoittaa sitä, että jos tämä nyt näin menee, niin luulisi, että Toikka tippuu tuohon Penttisen ja Ihalaisen väliin. Mikä antaa sitten Penttiselle puolestaan yhden sijoituksen puskuriin? Joo, kyllä. Ja sitten pitää ruveta tutkimaan sääntöjä, että jos ollaan tasapisteissä, että mitä sitten tapahtuu. Mutta sinänsähän sille ei ole ihan valtavaa merkitystä, että onko kakkonen vai kolmonen. Palkintojen arvo on suunnilleen sama että siinä pääsee vaan ainoastaan sitten itse valkkaamaan sen palkinnon. Onhan se ego-kysymys. No se on todella tärkeää, se on äärimmäisen tärkeää, että on kakkonen tai kolmonen. Niin, jos saat tämän sarjan kakkonen, niin saat tämän sarjan paras itseskuljettaja käytännössä. Niinpä, kakkosdivarin voittaja. Kyllä. Mutta katsotaan sitten, mitä tämä homma kehkeytyy eteenpäin. Eli siinä on nyt vetänyt itselleen Tommi Hahka aikamoisen johdon, Aleksi Elomaa ei pysty mitenkään häntä seuraamaan. Jaakko Mikkonen seuraa puolestaan Aleksi yllättävän helpon näköisesti. Penttinen, Toikka, Ihalainen, Merikalla, Rojola siinä siellä. Johannes Rojola on siellä 8, piti ottaa pieni double take, Joni Honkanen siellä 9. Kyllä, tää vaan näin jatkuu kuulee, eli Rojola ja Honkanen on siinä ehillä autoilla ja tekee itselleen kyllä kauden paras suoritusta tällä hetkellä kumpainenkin. Eikä siinä Iku Merikallakaan huonosti perä, eli siellä 7 siinä, eli siinä on nyt kärkiseitsikko on aika lailla tuttuu kauraa, tai kärkikuusikko on aika lailla tuttuu kauraa kauden aikaisemmista kilpailuista, mutta sen jälkeen tulee iso yllätyksiä. Nyt koittaa Penttinen hakea sen rinnalle, joutuu vähän nostaa sinne Mikkosen takana Mikkonen puolestaan, ja nyt näyttäisi vähän siltä, että kun katsoo Elomaa, Mikkonen, Penttinen pakkaa, niin Jere, näyttääkö tuo sunkin silmään siltä, että Aleksi vähän hidastelee? En osaa kyllä nyt siitä sanoa, että Paha sanoa, että äskehän Aleksi oli Hahkaa vauhdissa, mutta nyt kun menetti siinä Toikan kanssa taistellessa ton imuavun, niin saattaa olla vaan yksinkertaisesti se, että tää on nyt se vauhti, mihin hän pystyy. Ja lisäksi hän tietysti harrastaa tätä erilaisten linjojen etsimistä, että taas ollaan siellä alalinjalla, vaikka ylälinja on ainakin mun käsittääkseen tässä vaiheessakin saa nopeasti. Joo, mutta kesähän on tulossa se kohta, niin on sehän selvää, että Aleksikin haluaa, että linjat on kunnossa ennen sitä. Mutta Mikkonen liukuu todella lähellä tätä seinää itse asiassa siinä, ja se antaa sitten Elomaalle pienen edun nyt tuossa mutkan aikana. Penttinen koittaa sen jatkuvasti katsoa, mutta ei siellä tapsa näytä siltä, että Marko Penttinenkään ihan hirveän aggressiivisesti olisi tuonne Mikkosen rinnalle menossa. Eli kyllä siinä Penttinen kattoo ja kattoo, etsii sopivaa paikkaa mieluummin sitten maltilla, kun niin sanotusti hötkyillä. Joo, eiköhän tässä nyt aleta laskeskelemaan tätä pidempää vihreätä ronia, että missä se aika menee hukkaan. Ja kyllä se varmasti, jos se lähtee rinnakkain vääntämään monta mutkaa, niin on mahdollisuus hävitä paljon hyötyä vähän. Että sen mukaan pitää vähän miettiä sen Toikka takana heti katsomassa, että mitä edes tapahtuu. Ja Rojola hyttää Merikalla. Joo, ja Tiainen samalla tekee nousua. Mä jouduin vähän tutkimaan tuossa noin, kun Tiainen oli siinä viitosen tuntumassa ennen varikkopysähdystä. Ja hän on ilmeisesti ottanut mustan lipun sitten varikolle ylinopeudesta ja tekee nyt uutta nousua kympin joukkoon. Joo, pioneerikuljettaja Tiainen ottaa sieltä mustan lipun ja sen jälkeen koittaa tehdä sieltä uusia nousuja. Merikalla koittaa uudestaan hyökkää Rojolan kimppuun puolestaan. Tässä on ihan hyvä vääntö, eli Rojola meni hetkeksi aikaa ohi sieltä. Johannes Rojola siellä 7, Merikalla puolestaan siinä siellä 8 ja nyt koittaa ottaa 7 sieltä takaisin haltuun. Se Petri Tiainen sieltä puolestaan sitten koittaa heitä seuraa, mutta on siinä vielä hieman kauempana toistaiseksi. Ja katsota sitten Rojolan tilannetta, että pystyköhän sieltä ulkopuolelta taistelemaan vastaan. Merikalla sieltä kuitenkin pääsee ohi ja näin sitten ottaa tosiaan toksi toistaiseksi haltuunsa. Rojola kuitenkin vetää pienen crossover tuossa puolella ja koittaa katsoa ainakin sen sisälle, mutta ei sinne aivan pääse näistä. Iku Merikalla vielä toiseksi pitää ton sijoituksen kiinni, mutta hyvää vääntöä jätkien välillä. Nyt näyttää siltä, että Merikalla sai pienen eron itselleen tehtyä kuitenkin. Tiainen tosiaan ohitti tuossa kaksi kerrosta sitten kaksi autoa yhdeltä suoralla ja tässä on nyt vissiin vähän hakemista. Kyllä. Vissiin vähän hakemista linjan kanssa, että mikä on se hyödyllinen ohitustapa täällä. Ja kaikilla ei vissiin ole josta Airisingin offikaalikisoista vielä. Ai keltä. Ai Arvi, juuri kun siinä oli hyvää vääntöä, niin Arvilommista pistää ympäri. Katsotaan mitä siinä oikein tapahtuu. Siinä itse asiassa Joni Honkanen ajoi seinään Ville Korhosen kanssa. Ja
pyörähti siinä sitten Arvilan mieteen. Elikkä katsotaas vielä uudestaan toi kolmos-nelos mutka. Siinä tulee Korhonen ja Honkanen rintarinna ja Honkanen ilmeisesti aika ottaa pienen osuman Villeltä. Ja joo, siinä Honkanen olisi vähän ylempää voinut tuon exitin ottaa ja tota vissiin Korhonen ei nyt ihan tarkkaan nähnyt tota linjaa ja hankalahan siinä on kesken vaihtaa ja Arvilampi sitten oli siinä kärsivänä, pahiten kärsivänä osapuolena. Joo, ei ollut tällä kertaa sivullinen uhri Ville Korhonen, että kyllä hän oli tuossa enemmänkin aiheuttajan roolissa, että hän oli siinä häviämässä tätä taistelua, koska oli siinä sisälinjalla ja huonommalla ulostulovauhdilla tulossa, mutta vähän tuommoinen pieni lapsus kävi siinä ja osui takakulmaan sitten. No on ikäviä, kun osui olleen takakulmaan, koska siinä ei hirveästi, siinä ei kuljettaja hirveästi voi tehdä. Niin varsinkin, kun yhdellä näytöllä ajetaan ja ei oikein näe sitä, missä se ulompi auto. Tiedän, että Villellä, tai mun käsittääkseen Villellä on vaan yksi näyttö ja ei oikein tarkkaan näe sitä, että missä se ulompi auto ajaa, niin tota, se on hyvin vaikea arvioida, että kuinka paljon siellä on tilaa. Ja varikkostopit myöskin saadaan siitä ja sieltä muutama jätkä jää radalla, he on niitä, jotka on kierroksen tai enemmän perässä, koittaa ottaa omaa kierrostaan sitten takaisin, saavat tuon backiin. Katsotaan, miten menee kärjellä stoppi. Hahka pysähtyy ruutuun hyvin, samoin pysähtyy Elomaa. Miten tekee Toikka, mitä tekee Mikkonen, onnistuuko sieltä joku vetää itselleen sijoituksia? Antti Terholla kesti hyvin kauan toi stoppi tai ruutuun pääseminen, eli hän tulee menettää varmasti sijoituksia tässä näin. Ja sieltä lähtee Hahka liikkeelle, Elomaa liikkeelle, Mikkonen, Penttinen, Toikka. Elikkä Penttinen kuittaa tossa nyt ilmeisesti, ei kun oli Teemu Toikan edellä kyllä, vaan Ihalainen on siinä samassa. Tiainen, Rojola, Merikalla, Korhonen, Pihla ja Laatunen. Aika lailla samassa järjestyksessä mennään kuin aikaisemminkin, mutta Terho menettää useita sijoituksia. Hän jää nyt siihen Tero Turtiaisen taakse tuohon starttiin, eli on nyt siinä ilmeisesti siellä 15. Joo, ja Tiainen otti siinä hyvän stopin, että ohitti ainakin yhden, ellei jopa kaksi varikolla. Joo, kyllä vaan, ja tosiaan hieman toi tulosjärjestys hämää Rojolan osalta, kun Rojolalla oli lähti tuolta aivan pakan perältä, ja aika, nyt on, mä riskeeraan sen kommentaattorin kirauksen tässä vaiheessa, koska mun on nyt pakko nostaa Johannes Rojola esiin. Mä tiedän, hänestä on puhuttu hyvin paljon tämän kauden aikana, mutta nyt on ihan oikeasta aihetta puhua Johannes Rojolan kilpailusta. Puhutaan Marko Penttistä myös kohta, hän on toinen, joka pitää nostaa esiin. Johannes Rojola lähti tähän kilpailun tasan viimeisenä, sieltä 28 ilman aikaa jo aikaa. Mies on tällä hetkellä siellä 8. Ja ollaan ajettu 43 kiekkaa, 42. Joo, ja nokka on puhdas, eli siinä ei ole osuttu vielä, ei olla osuttu ulkoseinään eikä osuttu muihin autoihin, että sillähän on päässyt jo tässä kilpailussa aika pitkälle, kun siellä on ollut pari isompaa kasa. Joo, ja sitten on Tapsa tietenkin tämä toinen kaveri, joka pitää nostaa esiin. Meidän kakkosien kamppailussa vahvasti mukana oleva Marko Penttinen, sieltä 16, siellä 4, ja on osoittanut kyllä tänään sen, että puhtaasta nopeudesta se ei jää ainakaan kiinni. Joo, Penttinen vissiin vähän kolautti jossain näistä kisan alun kolareista nokkaansa, mutta aika puhtaan näköinen toi nyt näyttäisi korjausten jälkeen olevan, ja vauhti ei näytä olevan yhtään sen heikompi, että varmaan tässä toivotaan parasta. Toivotaan parasta ja toivotaan, että saadaan hyvä kamppailu tuosta kakkossijasta. Ja tietenkin hyvä kamppailu kilpailussa noin niin kuin yleisestikin. Eihän se pelkästään mestaruuskamppailusta alle kiinni, vaan ihan jätkät tekee itselleen tulosta. Nyt on se viimeinen näytön paikka tällä kaudella sitten päästä tuohon ei pelkästään kesälaitumille hyvillä mieli, vaan ehkä vähän antaa niitä näyttöjä myös kenskautta ajatellen. Siihen on vielä toki pitkäaikaista, hän ei ole vielä julkaistukaan missään, mutta siihen on sen verran pitkä aika, että nyt olisi aika tehdä kuitenkin niitä näyttöjä sitten niin kuin tallipaikkaa miettiä, että jos haluaa sieltä jotkut tallit vähän katsoa, että millä rosterilla lähdetään ensi kauteen, katsoa vähän, että olisiko meillä kuskin vaihdon aikaa. Nyt on sitten chanssi antaa niitä näytön paikkaa ja sanoa, että hei, kattokaa mua, mä ajoin kansasista top 10, mä ajoin kansasista top 5. Se on semmoinen chanssi, mikä on niin kuin ehdottomasti kannattaa käyttää hyödykseen. Ja Jere, miten sitten ihan nopeasti, tallipaikka, mitä suuri merkitys sillä todellisuudessa on? No kyllä Miikka Ihalaisesta näkee, että sillä on, ainakin tietyille kuskeille sillä on varmaan merkitys, tällaisille nouseville kuskeille. Miikka on osoittanut nopeutensa jo aikaisemmilla kausilla, mutta nyt kun on päässyt Hahkan
mentoroimaksi, niin on löytynyt semmoinen tasaisuuskin näihin kisoihin, että koko ajan paremmin ja paremmin. Joo, kyllä. Näyttää olevan ihan hyvässä paikassa myöskin. Siinä on kokenut Sebastian Lindqvist, siinä on äärimmäisen supernopea ja kokenut Tommi Hahka myöskin. Ja siinä on ihanlaisella hyvä paikka oppii siinä kaverilta ja sitten ottaa vähän siitä mallia, että tekee. Se on tuottamassa hyvää tulosta nyt, kun ollaan tulossa vihreällä. Ja Tommi Hahka lähtee aikaisen liikkeelle ja jättää Elomaa siinä kun seisomaan. Mutta Mikkonen ei pysty vastaamaan tähän nyt niin hyvin, vaan jää siihen aika suosiolla Elomaan perään. Siinä takana tulee Teemu Toikka ja Marko Penttinen myöskin rintarilla. Eli Teemu Toikka käyttää tässä puolta hyväksi ja koittaa sinne hieman aggressiivista starttia ottaa ja katsoa siitä, että jos onnistuisi hyötymään muutamia sijoituksia. Siinä vaihtaa Elomaan linjaa puolivälissä mutkaa, koittaa sieltä katsoa vähän pitoa itselleen. On ajanut taas sen pää linjaa nyt kilpailua ja katsoa sitten, että miten hyvin tuo pelaa hyödyksi. On varmaan saanut sieltä myöskin tallikavereiltaan vähän vinkkejä. Elomaahan ajaa normaalisti Inex Racingin väreissä, jolla on myöskin äärimmäisen kova ja maailmanluokan ovaali tiimi tuolla iRacingin ovaalin MM-sarjan puolella myöskin. Elikkä sieltä sitten voi olla, että on saanut vähän ratakohtaisia vinkkejä tänne. Penttinen kuittaa sinne myöskin Toikan takaisin, eli ei siinä Toikka kuitenkaan pysty lentämään niin korkealle, että olisi siellä tuon Elossia ottanut haltuunsa. Ihalainen siinä perässä Tiainen, Rojola, Merikalla, Pihla ja siinä on kärki kymmenikkö. Ville Korhonen porskuttaa edelleen, siellä on 11 Rauno Kokkopuolesta hänen perässään on pärjännyt hyvin ton alun kolaroinnin jälkeen. Katsotaan sitten, onko siinä mitään merkittävää. Nyt siinä Rojola koittaa ihan tosissaan pistää siinä Jannuille vastaan ja siellä on äärimmäisen nopea Pentti Tiainen edessä, mutta Rojola on tällä hetkellä siinä mielessä ihan hyvässä paikassa. Siinä on pakka edessä Jere, jossa voi vähän sattua mitä vaan. Eli siinä on Penttinen, siinä on Toikka, siinä on Ihalainen, siinä on Tiainen. Eli siinä on semmoinen pakka, joka voi ruveta vääntää. Ja mä uskoisin, että se, että tuossa edessä ruvetaan vääntää, niin olisi ehkä Johannes Rojola Iku Merikallan kannalta paras mahdollinen tilanne tällä. No totta kai joo, silloin pysyttäisiin varmaan paremmin tässä junassa. Tässä on tosi nopeita kuskeja edessä. Ja sanoisin, että kun Hannu kertoi siitä, että kuinka vaikea täällä ohittaa, niin nyt saattaa olla semmoinen suvantovaihe. Tai mä uskoisin, että monella kuskilla on semmoinen suvantovaihe, että nyt koitetaan kasata sitä pitkän kilpailun strategiaa tässä kuntoon ja sitä kautta mennä hyvään lopputulokseen. Joo, ja samaan aikaan kun meidän grafiikat alkaa pikkasen sekailla tästä suvantovaiheesta, niin semmoinen ilmoitus myöskin, että edellisellä kierroksella siinä Rojola teki pienen virheen elosmukkaan ulostulossa. Iku Merikalla ajoi häntä vähän perään ja siinä Iku sitten joutui nostelemaan, otti Pihlaan siinä hetkeksi aikaa rinnalle ja näistä siinä syntyi aikamoinen väli siinä Rojolan ja Merikallan välille. Eli siinä tosiaan pikkasen onnistui Rojola tekee itselleen eroa ton myötä. Sillä väli edempänä siinä jatkuu homma samanlaisena kuin aikaisemminkin. Hahka johtaa Elomaa toisena, Mikkonen kolmantena, Penttien neljäntenä. Hyvin suuriksi on nämä erot revähtänyt tässä heti alkuunsa. Elikkä nyt näyttää siltä, että siinä tosiaan lähdetään vetämään sitä pitkän stintin vauhtia, lähdetään vetämään sitä omaa vauhtia alusta asti. Eikä siinä nyt näytä siltä, että siinä olisi kovin montaa kaveria, joilla olisi mahdollisuutta haastaa edellä ajava. Tuossa kärkikuusikossa oikeastaan tällä hetkellä näyttää siltä, että siinä olisi ehkä Viika Ihalainen pikkasen Teemu Toikkaa nopeampi, mutta ihan varma en ole tostakaan. Voi olla ihan peruskierrosaikavaihteluita. Elikkä huomio varmaan siirtyy taistelujen osalta siinä hieman taaemmassa. Siinä on nimittäin Kokko, Rauno Kokko ja Jere Laatunen siinä hänen takanaan. Ja siinä on ihan hyvä vääntö tulossa ja siinä on edessä myöskin sitten Korhonen, siinä on Pihla ja siinä on Merikalla. Ja Tapsa, toi voi olla sitten semmonen vääntö, joka voi sitten johtaa ihan mihin vaan, koska toi on yleensä ne sijoitukset, missä sattuu ja tapahtuu. Nyt lähtee Laatunen hakemaan sinne sisäpuolelle. Kyllä, siinä on myös Antti Pero siinä takana katsomassa, että mitä tulee tapahtumaan ja haluaisi varmasti nousta takaisin lemmas. Joo, kyllä, Terho on siinä nyt ulkopuolella, siinä on jo eri Lautonen nyt sen puolella, katsotaan miten Terho pystyy ulkopuolelta pitää tuon vauhdin melkein. Sen lähempänä seinää osumatta ei vissiin käyty vielä tähän mennessä. Joo, ei olla käyty kyllä, siinä ei ollut kovin montaa millimetriä. Mä veikkaan, että jos siinä oli kärpänen lepäämässä sitä seinää vasten, niin kärpä sieltä lähti just äsken siinä, että olisi sen verran lähellä. Joo, mutta siinä nähdään nyt se ohittamisen vaikeus, että Laatunen koitti ohittaa Kokkoa siinä ja lopputulos oli se, että menetti yhden sijaan. Että joo, ja Merikalla kuittaa Rojola. Ja siinä on nyt itse asiassa, siinä oli mielenkiintoinen tilanne, siinä Merikalla tosiaan kuittaisi Rojola, joka oli siinä vähän hitaampi edessä muutaman kierroksen ajan. On myöskin pieni vaurio tuossa vasemmassa takakulmassa, liekö sitten se, että Merikalla siinä aikaisemmin kipaisi hieman siihen vai mikä. Pihlaja nyt koittaa siinä perässä haastaa, Antti Pihlaja, joka siis
aika rajusti tyrmättiin tuossa Poconon viimeisellä kierroksella viimeksi. Näin sitten siitä tuomarista teki omat johtopäätöksensä ja näistä J.J. Nylanderin osallistumisoikeus tähän kilpailuun evättiin. Mutta katsotaan sitten tuosta tää kamppailun loppu. Eli Pihlalla varmaan on nälkä, hän on nyt siinä 10 sijalla. Ja Kokko on seinässä takana. Joo, eli siinä oli Antti Terho ja Kokko ajelivat kaksi rinnan sitä mutkaa ja Kokolta loppu vähän tilaa. Tai ei oikeastaan loppunut tilaa, vaan hän vaan ei saanut autoa kääntyä kunnolla siinä. Joo, ja siellä on nyt Penttinen Mikkonen myöskin omassa kamppailussa sijasta 3. Eli nyt on Marko Penttinen kyllästynyt tuohon odotteluun. Käy kattoo se etsäpuolelta aina vähän väliin. Kattooko eriävää linjaa vai kattooko he ohituspaikkaa? Se on sitten eri asia. Mikkonen siinä ulkopuolella pitää rauhallista oman linjansa, mutta nyt siinä Penttinen pääsee kyllä rinnalle jatkuvasti. Mutta tää on just se riskaaveli homma, että Marko Penttisen pitää tehdä niitä liikkeitä. Hän tietää, että hänen pitää voittaa Ihalainen muutamalla sijoituksella. Mutta katsotaan sitten, miten hyvin toi onnistuu, koska jos toi epäonnistuu ja hän ei sitä Mikkosta pääse ohitaan, hän tekee pienen virheen tossa siellä linjalla, niin siinä on samaan aikaan sitten Teemu Toikka ohi kuin ajatus. Ja mitä mä oon kattonut Teemu Toikan kilpailun tässä, niin en mä usko, että Teemu Toikkakaan siinä ihan ilmaisessa rupeaa noita sijoituksia kenellekään antaa, oli mestaruustilanne mikä hyvänsä. Kyllä on se ihan selvä homma, että Teemu Toikka on myöskin yksi kuljettaja, jolla on nälkä, ja yksi kuljettaja, joka ihan varmasti haluaa niitä hyviä tuloksia. Niin itsestään selvältä kuin se ehkä kuulostaakin. Onko olemassa kuskia, joka ei halua hyviä tuloksia? Pastor Valtimaa. Ohjaajalla on aina nälkä. Kyllä. Tästä tulikin mieleen, että haluan kiittää naapurina sitä, että on jätti tonne rappuun vähän ruokatarvikkeita, niin siinä on köyhällä opiskelijalla vähän apua. Mitä kävitkö luuttaa roskeksi? Ei, ne oli tohon rappu ihan kyllisesti jätetty ja sanottu, että ottakaa, jos tarvitsette. Antti myös siivoustarvikkeet. Anteeksi, että keskeytään, mutta Antti Terho hitti slideshopilla siinä Ville Korhosen ja taisi olla ensimmäinen slideshopi tässä kilpailussa. Ja Terho on kyllä semmoinen kuljettaja, että häneltä löytyy noita yllätyksiä taskusta. On, tiedetään kuinka nopea roadikuljettaja Antti Terho on, mutta on myös innostunut ilmeisesti tästä ovalista ihan uudella tavalla. Ja on esittänyt ihan pirteitä otteita myöskin aikaisemmin tällä kaudella. Muistaa varikkotaktiikka Poconossa, mikä nostatti hieman kulmakarvaa, mutta lähtee rohkeasti kokeilemaan keltainen ulkona ja siellä on Simo Leppänen. Taisi olla ainakin. Osuu ykkösmutkassa ulkoseinään ja auto lähtee poikittain ja Simo Leppäselle tuli varmaan semmoinen pieni déjà vu tuossa kohtaa. Joo, nyt ei ole kyllä yhtään ollut Leppäsen kilpailu tää. Tossa on kierroksen perässä köritelty jonkun aikaa ja toivonut varmaan, että tässä vaiheessa saisi kierroksen takas, mutta ei varmaan halunnut kautta sitä itse aiheuttaa. Joo, ei. Ja miten Jere tuomaristolta? Nää on toista kieltoista, mitkä Simo aiheutti. Joo, se sääntö vähän muuttuu, että ennen vanhaa oli sääntö, että jos aiheuttaa kahdet keltaiset, niin joutuu lopettaa kilpailun, mutta nykyään se on yhden rangaistuspisteen arvoinen vaan, niin antaa Simon jatkaa, jos haluaa vielä jatkaa tämän jälkeen. Se, että kuinka humaania on antaa Simolle vielä rangaistuspiste tämän kilpailun jälkeen on eri asia, mutta hei, säännöt on sääntöjä. Ja se oiku, Hahka jarruttaa myöhään tuohon varikolla. Hahka ja Elomaa tosi lähekkään, kun tuohon varikolle nyt tullaan. Katsotaan sitten, miten Elomaa onnistuu ottanut tilanteen käyttää hyväkseen. Mikkonen, Penttinen, Toikka siinä perässä myöskin. Siis haluaisin muistuttaa, että tuomarit ei ole mitään humanisteja, että ei me olla täällä näin niin kuin tekemässä ihmisten elämästä parempaa. Niin, no se on kyllä ihan totta varmaan. Hahka pysähtyi ruutuunsa viime hetkellä, ja kyllä on pakko ihan laittaa kärkijätkien varikkotoimintaa, hei. Noin niinku jarrutukset kaikki, siis tässä ollaan harjoiteltu varikkostopitkin viimeisen päälle. Ja siinä ei niinku hävitä yhtään ylimääräistä sekunnin kymmenys tai sadas osaa. Sieltä lähtee myöskin Hahka liikkeelle, Elomaa lähtee liikkeelle hänen peräänsä, ja samalla etäisyydellä kuin mistä varikolle sisään tultiin, niin sieltä tullaan myös ulos. Melkein siinä oli tosi tiukka pakka tuossa Ihalaisen ja Toikan ja Tiaisen kesken, että Marko Penttinenkö siinä hävisi tosi paljon, vai mitä tässä tapahtui? Teemu Toikka joutui ainakin nostamaan. Ottiko Toikka ylinopeusrangaistuksen? Kyllä. Nyt näyttää vähän siltä, että Teemu Toikka oli saanut ylinopeutta sitä varikolta ulos, koska sen verran monta sijoitusta joutuu antaa. Mutta Ihalainen on siis nytten Penttisen edessä. Eli tässä on nytten Penttinen on tehnyt huonon pitstopin ilmeisesti. Joo. Eikäs.
Ja siinä nyt sitten Tiainen jatkaa tätä kilpailua ilmeisestikin sijalla 5. Kyllä vaan Hahka, Elomaa, Mikkonen, Ihalainen, Tiainen, Penttinen. Elikkä Ihalainen hyötyy tuosta varikkostoppisyklistä eniten. Hän oli nyt siinä muutaman sijoituksen Penttisen takana, nyt on noussut siihen Penttiseen eteen, toikka tippui sitä välistä pois. Ja tää nyt tietää sitten siinä kakkossijakamppailussa Ihalaiselle melkoista hihaessa. Joo, ja katsoin tuon Penttisen pysähdyksen, eikä siinä mitään jarruvirhettä tullut varsinaisesti, että siinä oli vaan tosi hidas toi stoppi, ja sitä kautta hävisi kaksi sijaa. Jos katsoo vibe timingia, niin siellä on Penttisen stoppi 15,7 sekuntia, ja Ihalaisella 14,8 ja Tiaisella 14,3. Huono tuuri on käynyt. Olisiko siinä Penttisellä ollut korjauksia pari sekuntia ja päättänyt ottaa? Tuskin tuolla, tuo vaihteluväli lienee kuitenkin tasuuden. Jere tietää varmaan paremmin. Joo, siis on siinä se vaihteluväli, mutta mä mietin, että olisiks mä itse ottanut tossa vaiheessa. En luultavasti olisi ottanut. Että jos olisin saanut päättää, että 2 sekuntia korjauksia vai olla 2 sijaa ylempänä, niin olisi ollut luultavasti 2 sijaa ylempänä. Toki. Ja, katsotaas nyt sitten, mitä tää homma jatkuu. Eli Tommi Hahka, Aleksi Elomaa, Jaakko Mikkonen, Miika Ihalainen, Petri Tiainen, Marko Penttinen, Iku Merikalla, Antti Pihlaja. Sitten siinä on Antti Terho ja Ville Korhonen, Johannes Rojola ja Jere Laatusta. Eli tossa järjestyksessä mennään muutamiin mainitsemisarvoisia kuljettajia, joita tässä nyt on. Teemu Toikka on tippunut sinne siellä 18, joutuu siis ton pisimmän jonon perään, eli joutuu aloittaa niistä kuljettajista, jotka tässä nyt oli samalla pitstoppisyklillä, niin viimeisenä ton varikon ylinopeuden, todennäköisesti varikon ylinopeuden vuoksi, se on se ainut syy, mistä ton rangaistuksen voi sitten saada, jos en ihan väärin muista, mutta ainakin se näyttäisi olevan tässä syynä, eli Teemu Toikan nousu voi olla ihan mielenkiintoista seurattavaa. Muita huomionarvoisia kuljettajia on se, että Niko Arvilommi tuosta pienestä sivullisesta uhriutumisestaan huolimatta on sitten siellä 14 kuitenkin, Joni Honkanen hänen vierellään siellä 13. Eli tuossa kärkikymmenikön rajamailla on semmoisia kuskeja, joilla on mahdollisuus tehdä nyt itselleen se todella kova kauden päätöstulos, nyt kun siitä on muutama kova kuski edestä tippunut pois. Tietenkään mitään heiltä pois ottamatta, eli ajamanlaittu sijoitus, ja se on aina hyvä merkintä omaan CV:hen. Saanko ehdottaa, katsotaan Teemu Toikan näkökulmasta, jos ohjaaja kerkee sieltä siirtää vielä kamera. Ei ehtinyt enää siirtää, mutta katsotaan sitten kärkipakkaa, mitä siellä mennään. Sekin on mielenkiintoista. Siinä Hahka ottaa jälleen kerran hyvän startin. Nyt koittaa Jaakko Mikkonen haastaa. Eipä koitakaan haastaa siellä kuitenkaan tallikaveria Elomaalta. No lähtee sinne sen puolelle kuitenkin, ajaa sinne omaa linjaansa. Miika Ihalainen sinne heidän perässään. Sitten tulee Petri Tiainen ja Marko Penttinen myöskin. Siinä ottaa Tiainen todella huono ulostulo. Marko Penttinen hakee nyt sinne puolelle. Katsotaan sitä onnistu, kun Marko Penttinen vetää tuosta ajatuksen loppuun. Kyllä onnistuu todella myöhään siinä. Nostaa jalkaa kaasulta ja näin sitten sen pidon turvin nouseeko siihen Tiaisen eteen. Ei aivan kerkeen nousee. Ihan ei päässyt slideshotilla neljännenkaalla vielä kuitenkaan siinä Tiaisen eteen. Näin sitten Tiainen sen ulkopuolelta koittaa haastaa Merikalla ja Pihlaa ja siinä rintarinta myöskin heidän perässä. Eli mennään too deep too wide jälleen kerran ja katsotaan sitten miten nämä jätkät onnistuu selvittää omien sijoituksensa kohtalolla. Nyt pääsee siinä Penttinen Tiaisen eteen. Tiainen kuitenkin hakee sen puolelle uudestaan. Nyt on kuitenkin Penttisellä tuo parempi ulos tuon linja. On siinä ulkopuolella, katsotaan miten hyvin onnistuu tuon käyttää hyväkseen. Pihlaa puolestaan pääsee siinä Merikalla eteen, eli onnistuu hänet siinä kuittaamaan takana. Tiainen ei onnistu sen puolelta ottaa pitoa hyvin. Näin sitten siinä Tiainen hyökkäyksen alla. Pihlaa hakee sitä puolelle. Pieneen lakoon, mutta onnistuu sinne pääsemään. Onnistuu Antti Pihlaa tuossa kuittaamaan itseensä. Nyt siinä Marko Penttisen perään. Katsotaan miten Pihlaalla menee. Kyllä siinä nousee valuu. Osuu melkein Tiaiseen. Nyt mennään todella lähekkäin. Ja aivan millimetreistä on kiinni, etteikö siinä olisi jättä lähtenyt seinään. Samaan aikaan edempänä siinä Aleksi Elomaa nyt vaikeuksissa siellä 2. Eli Aleksi Elomaa veti todella isoa luisua, jälleen kerran luisua siinä nelosmutkasta ulos tullessa. Nyt siinä saattaa Jaakko Mikkonen sitten puolestaan olla nälkäinen tämän jälkeen. Närkästynyt ja nälkäinen Jaakko Mikkonen. Perässä sitten tulee puolestaan Miika Ihalainen, katsotaan mitä siellä taempana tapahtuu. Iku Merikalla on seinään. Joo, kyllä, katsotaan pystyykö Terho käyttää hyväksi ton.
Joo, katsotaan, siellä on Terhossa puolella, siellä on Johannes Rojala myöskin heidän perässä, ja Ville Korhonen koittaa kyttää tosta paikkaa, eli Rojala on palannut takas tähän kärkikymmenikköön. Siinä Antti Terho koittaa se puolta hakea vauhti itselleen. Miten hyvin toi onnistuu, se on eri asia. Ja kun Merikalla ulkopuolta onnistuu vetää itsensä kuitenkin sinä edelle. Terho koittaa käyttää Tapronia hyväksi, ja Taproni on semmonen, että siellä on todella liukasta varsinkin myöhemmillä kierroksilla, mutta tällä hetkellä se näyttää ihan hyvältä ratkaisulta vielä. Rojola siinä kyttäilee ihan kaikessa nauhassa, siinä on edempänä Pihlaja ja Tiainen puolesta omassa kamppailussaan. Ja Tiainen pikkasen siinä vaappuun mutka ulostulossa, niin vaappuu moni muukin. Ollaan kilpailun puolivälin vaiheella, itse asiassa about tasan puolivälissä nyt kun katson tarkemmin. Ja näin sitten siinä koittaa vaan jätkät selvittää omaa paremmuuttaan. Mutta nyt alkaa kilpailussa Jere olla pikkasen sitä väliä. Eli nyt alkaa tapahtua, nyt alkaa jätkät ottaa sitä selvyyttä toisistaan. Ja nyt näyttää siltä, että siinä ei välttämättä varauduta ihan hirvittävän pitkään rannin. Jo aika aggressiivista ajamista, että nyt ei hirveästi mietitä niitä renkaita. Ja mä voisin itse asiassa tästä kysyäkin, kun me saatiin Sebastian Lindqvist tänne, että millainen on rengaskuluma täällä Kansasissa tollain 30 kierroksen stintillä esimerkiksi? Se rupeaa jo siinä 20 kierroksen jälkeen olemaan aika liposaa, että huomattavasti enemmän joutuu jarruttaa mutkiin ja tuntuu, että paljon herkemmin se puskee etenkin tuolla ylälinjalla sitten seinään kiinni, että sitten taas se efekti on päinvastainen mutkan exitissä, se auto muuttuu luusemmaksi, että kyllä se niinku selkeästi hidastuu ja muuttuu vaikeammaksi ajaa. Se ei tule sille äkkijyrkästi, vaan se tapahtuu aika tasaisesti vähitellen. Että ainakin nissikisassa ne rupesi jossain kohtaa ajamaan alalinjaakin. Olisi kiva saada tännekin nyt toi pitkä stintti, niin näkisi miten se toimii. Joo, samaan aikaan Terho ohittaa myöskin Merikalla ja melkein liukuu Merikalla kylkeen. Eli sanoisit, että se ei tapahdu, se renkaan kuluminen ei tapahdu silleen, että ajaisi miinaa. Mutta Sebastian, minkä takia sä oot nyt täällä meidän haastattelussa, etkä radalla? No, sen varmaan näki kaikki, mitä siinä alussa tapahtui, että vähän niin kuin jäi kasanalimmaiseksi. Ei siinä oikein mitään voinut. Ja siinä samaan aikaan nyt Penttinen ohittamassa sitten. Penttinen ohittamassa Miika Ihalaista. Miika Ihalainen osuu siinä pikkasen itse seinään ulkoreunaan, ja Penttinen näin ollen pääsee siihen eteen. Ja ottaa huono ulostulon kuitenkin näistä Ihalainen nostaa siinä perässä. Ja nyt sen vastaan itse asiassa mulla on sulle kysymys, kun sä kerran olet täällä studiossa. Teillä on varmaan hyvin tuolla Reivinellä tiedossa myöskin toi kamppailu Ihalaisen ja Penttisen välillä tuosta kakkosijasta tässä sarjassa. Tiedätte sen tilanteen varmaan erinomaisen hyvin. Onko sinne mahdollista odotettavissa apua Miika Ihalaiselle, Tommi Hahka tai joku muun puolella? En näin kesken kisan voi kommentoida, kun täällä on vielä muidenkin tiimien edustajia niin sanotusti kyttäämässä, että otetaan kantaa sitten kisan jälkeen tähän. Selvä. Mysteeri. Ja mutta siinä Elomaa vaihtaa taas linjaa. Mitä mieltä oot, Linkku? Onko tässä vaiheessa mitään järkeä käyttää alan linjaa? En usko, että tässä vaiheessa vielä. Sitten siellä on Hahka ja Elomaa käynyt sitä vähän yrittämässä, mutta En sanoisi, että se toimii silleen niin kuin all around, semmoisena idioottivarmana ratkaisuna. Saa nähdä. Joo, kiitos tosta. Ja nyt kyttää Penttinen sitten lähtee. Penttinen. Penttinen kyttää Elomaalta ja katsotaan sitten onnistuuko hän nostaa itsensä nyt puolestaan sitten siellä kolme. Siinä on kaksi vanhaa taistelutoveria kumpakin samalta seudulta, kun tosiaan, ai kun Elomaa menee kovaa seinään. Elomaa osuu todella kovaa seinään tuossa nelosmukka ulostulossa. Jollain tavalla onnistuu koppaan ja nyt on Ihalaiselle chance, mutta Ihalainen nostaa edelleen. Elikkä ja sitten tuossa katsotaan sitten Ihalainen siinä perässä edelleenkin nostelee. Ja siinä nyt katsoo sitten, miten Elomaa pärjää siinä edessä, mutta nyt näkee ilmeisesti, että ei Elomaalla ole enää parasta mahdollista pitoa hakea siinä myöskin rinnalle. Siinä on tiedä seuraavaksi perässä kyttäämässä. Mutta tolla voi olla aika iso implikaatioita myöskin sitten kilpailun jatkon suhteen, jos Elomaa sitä kärkitaistelusta ainakin väliaikaisesti pois tippuu, eikä Ihalainen siinä ohi pääse. Elikkä nyt on Penttinen nostanut itsensä sitten siellä kolme, ja siinä on Elomaa siellä neljä, Ihalainen siellä 5, Petri Tiainen siinä siellä 6. Toi on nyt semmonen tilanne, että siinä voi Miika Ihalainen tippuu hyvinkin nopeasti taaksepäin, jos ei pääse äkkiä siinä Elomaasta ohi, koska Jere, hei, siinä on perässä Tiainen, siinä on perässä Pihla ja siinä on perässä Terho. Kaikki nämä kaverit voi tulla sieltä periaatteessa ohi, jos siinä Elomaan käy tien tukkeeksi. No, totta kai joo, voi, mutta kyllä mä uskon siihen, että Ihalainen nyt rupeaa aktiivisemmin hakemaan sitä ohituspaikkaa, niin kuin kuvasta juuri nähdäänkin, ja pääsee sinne ulkopuolelle, katsotaan miten tässä pokka pitää, koska tämähän on
vähän niin kuin henkistä taisteluukin, että kuinka lähelle sä uskallat ajaa, niin kuin toskin näit, niin Elomaa koitti viedä sieltä Ihalaiselta tilan pois ja tavallaan pakottaa siihen ihan seinään vasten, mutta Ihalainen hoiti homma hienosti. Joo, puristi siinä pieneen väliin ja sit päätti vaan, että aina tapa, millä tästä selvitään, on se, että me lisää vähän vauhtia ja sit Tiainen koittaa puolestaan ahdittaa Elomaata heti perään siinä Apronilta sisäpuolelta, eli Tiainen katsoo, että mä en varmasti mene tuohon auton mittaiseen väliin ulkopuolelle. Mä tuun täältä sisältä ja jos siinä kestää kauemmin, niin olkoon sitten niin. Mutta nyt Tiainen hyytyy tosi paistoon ulostuloa ja nyt sitten antaa chanssi Antti Pihlaajalle puolestaan. Pihlaaja katsoi siinä perässä ihan kaikessa rauhassa, että aijaa, sä et mene sieltä ohi, okei, no mä tuun susta ohi. Ja nyt sitten nähdään se, että Pihlaaja onnistuu se sisäpuolelta pudistaa myöskin edelleen ja pääsee niin aikaisin kaasulle, että onnistuu ottaa puolen auton mitä edun, mutta edelleenkin mennään rintaan. Siellä on yksi auto nurmikolla. Iku Merikalla kyllä. Katsotaan sitten, onko nurmikolla kuinka paljon pomppui, selviikö Iku tuosta turvallisesti takaisin ja selviää. Kyllä selviää. Eli keltaisilta vältytään. Mutta Ikulla tietenkin kestää hetki, että pääsee takaisin siihen vauhtiin. Nyt on Tiainen kärsimässä kolme rinnan. Joo, sieltä tulee nimittäin Teemu Toikkassa puolelta. Siinä on myöskin Antti Terho. Antti Terho siitä välistä pudistaa pienellä slideshopilla ehkäpä. Liukuu siinä ulos. Ai, ai, nyt Toikka osuu. Toikka liukuu kylkeen, Toikka liukuu kylkeen. Jollain tavalla Tiainen välttää. Elomaa nurmikolla. Elomaa nurmikolla. Kaikkia tapahtuu samaan aikaan. Elomaa ympäri. Ei olekaan ympäri. Jollain tavalla onnistuu koppaamaan. Vieläkin sladittaa Elomaa. Vetää pitkässä lintassa. Nyt joku soittakaa Eurobeattiin. Elomaa, kun Salmeen on poissa, niin Elomaa hyppii pöydällä. Se on ihan selvä, mutta vihdoinkin saa ton autonsa jollain tavalla kerättyä kasaan. Veti varmaan koko ykkös-kakkos mutkaan siinä aivan poikittain ja nurmikolla pääsuoraa pitkin. Ja siinä samaan aikaan sitten koittaa Antti Terho hakee omat chanssiä Tiaisesta ja pyrkii hakemaan tosta paikkaa. Ja sitten siinä on Teemu Toikka siinä puolestaan heidän perässä. Nyt osuu Tiainen seinää. Tiainen osuu pikkasen seinään tossa ykkös-kakkos mutkan puolivälissä. Ja siellä on myöskin nähdään samaan aikaan uusitaan noita Elomaan seikkailuita, kun siellä on radalla kamppailut käynnissä. Eli Elomaa siinä nähdään vähän vetää poikittain siinä. Ja ei ole helppoa hommaa Toikaa. Ja siinä nyt sitten samaan aikaan Terho liukuu siinä Tiaisen eteen. Tiainen koittaa crossoverissa puolet nelosmutkaa. Teemu Toikka kyttää heitä. Siinä ottaa Terho vähän tilaa pois, mutta Tiainen vaan kääntää olemassa ja katsoo, että no, so. Mä tuun täältä ohi ja näin myöskin tapahtuu. Tiainen, eikä siinä Terho pääse puolestaan sisällekään, koska sieltä tulee sitten Teemu Toikka puolestaan. Nyt osuu Tiainen samaan aikaan seinään. Teemu Toikka liukuu siinä vähän leveäksi. Nyt koittaa Terho hakee kolme rinnassa puolelle. Ui, mikä crossover! Antti Terho kolme rinnassa puolelle ja nyt tullaan kolmas mutkaan todella haipakkaa. Katsotaan sitten, miten tässä käy. Tiainen joutuu luovuttamaan. Hakeeko Tiainen samaan aikaan kuin Terho viimeksi? Siinä on siinä ulkopuolella Teemu Toikkassa, puolella puolesta Antti Terho. Tiainen siinä kolmen teen, kova kamppailu. Miten tässä sitten käy? Siinä on Terho nyt tällä hetkellä Apronin päältä. Ei saa kuitenkaan sieltä hyviä vauhteja. Teemu Toikka on vähän edellä, mutta Teemu Toikka liukuu mutkansa tullessa. Osuu seinään, myöskin Terho liukuu. Tiainen osuu Terhoa takakulmaan. Antti Terho on poikittain, keltainen ulkona. Siinä Terho pystyi pelastamaan aika hyvin ton slidin, ettei ihan kaikkein huonoiten käynyt siinä. Ei ollut seinäosuma. Joo, siinä oli varmaan two foot magic save hacks käytössä, eli pistettiin jarru ja kaasu pohjaan sillä hetkellä, kun lähdettiin ympäri ja saatiin auto suoristettua tällä kikalla. Joo, ja siinä mutta olihan siinä tosi hienoa vääntöä oli pitkän aikaa, että oli kyllä marginaalit oli niin pieni, että toi oli vähän odotettavissa, mutta hienosti kaverit ajo. Kyllä, ja tämmöistähän me halutaan nimenomaan nähdä, että ajetaan mahdollisimman siististi, tiukasti ja hyväkin. No, kolarit sitten on vähän, ei ole pakko kolaroida kuitenkin. Mutta selvisikö teille, että minkä takia toi Elomaan oikea kylki on noin huonossa kunnossa, multa meni ohittessa? Ilmeisesti on siinä seinää siis raapinut jossain vaiheessa. Kyllä, oli lähetyksessäkin ajo kovaa seinään kyllä. Ennen kuin nämä ongelmat alkoi siis. Juu. Uskoisin, että hän nyt ottaa niitä korjauksia sitten, että tässä on jo vähän niin kuin peli pelattu, kun toi auto ei oikein toimi. Joo, Elomaahan tosiaan menetti parhaan vauhtinsa siinä seinäosuman seurauksena ja sen jälkeen alkoi joutua näihin taisteluihin. Ja se oli vain alamäkeä. Siitä lähti. Vähän vaikuttaa, että Elomaa ei ota korjauksia.
ottaa korjauksia. Ottaa. Ja siinä Mikkonen nyt tulee stopilta ulos sitten aivan siihen Tommi Hahkan perään. Penttinen, Ihalainen, Toikka nyt siinä heidän perässään, Pihlaja ja myöskin tuossa kamppailussa hyvin mukana. Mutta pakko vielä nostaa toi. Ja Ville Korhonen on ilmeisesti, ei olekaan ottanut rangaistusta. Kyllä siinä vaan päästään Rojola edelleen, joka sieltä varikolta ensin tuli. Pakko sanoa vielä, että ehkä tuon kamppailun kohokohta Antti Terho siitä kakkosmutkan ulostulosta kolmerin S-puolelle huikealla vauhdella. Se oli niin kuin kunnianhimoisin crossoveri sitten Infinity Warille. Joo, ja noit täällä tulee, koska siis silloin kun sä oot siellä sisäpuolella ja siinäkin taisi tapahtua slideshoppi, eli valuttiin sieltä sisälaidasta ulkolaitaan, niin sun ulostulovauhtessa on niin paljon hitaampi kuin sitten taas sillä, joka ajaa sitä optimaalista linjaa, niin noita tapahtuu täällä hyvin usein, että tulee noita crossovereita. Joo, onko mä koskaan sanonut, kuinka paljon mä tykkään tuosta Häkkisen lanseeraamasta sä-passiivista suomen kieleen? Ei siinä, käytetään sitä itsekin hyvin paljon, mutta se on... Tapsa voisi itse asiassa kertoa omaa mielipidettään siitä. No siis onhan se ollut olemassa pitempään kuin Häkkisen ajoista, mutta Häkkinen teki siitä tämmöisen populaarin moottoriurheilun piirissä. Joo, niin teki. Ja vastauksena chattiin, Antti Terho on vastasiirtynyt ovuloinnin puolelle, eli ei ole vanha ovaliosaaja todellakaan, vaan on näitä uudempia ovalikuljettajia, on enemmän roadipuolelta tunnettu ja sieltä paremmaksi tiedetty, mutta on ilmeisesti auton käsittelytaitohan aika paljon jere, niin siirtyy kyllä sitten puolelta toiselle. Se on enempänkin se ovalipuolen muut seikat, mitkä vaatii hieman opettelua. Niin, kyllähän nämä kovasti erilaisia autoja, kuin esimerkiksi joku GT3-autot. Nämä on painavia ja isoja ja huonojarrusia, että itse ajaminen... Eli ihan kuin GT3-auto. No okei, okay, on joo, mutta siis nämä on vielä astetta kamalampia ajaa. Niin tosiaan. Kyllä tässä tarvii ihan oman ajotekniikan, mutta sitten taas jos on semmoinen niin kuin hyvä näkemys ajamiseen, Ihan laitteella kuin laitteella, niin silloin tietenkin pääsee nopeasti näihinkin mukaan. Joo, ja tosiaan on kahdeksas relle.netin ovaalikilpailu Terholle kyseessä. Ja, tietääkseni sait tänään juuri A-lisenssin iRacingin virallisista sarjoista. Ja sen verran tuotta ovaaliverta. Toi on ihan kiva kuulla, että sieltä ovaali kiinnostaa muitakin. Jos meillä on nyt chatissa niitä jätkiä, joita oikeasti kiinnostaa ovaali, siellä on muutamia kovia roadipuolen kuljettaja tälläkin hetkellä paikalla chattelemiseen, tulkaa nyt ihmeessä ajelemaan. Tää on kuitenkin hauskaa hommaa, vaikka kausi jatkuu sitten syksyn puolella. Ja nyt myöskin sain kuulla, että otetaan tuo restartti Toikan vinkkelistä. Ja sen verran hei päivitystä, että Teemu Toikka sen jälkeen, kun tippui siellä 18, on nyt noussut siellä 5. Toi meni vähän ohi tossa aikaisemmin, mutta toi on ollut aika kovaa haipakkaa, mitä hän on noussut sieltä kohti kärkeä. Joo, miten sitä on muuten tapahtunut? Mä kattelin tosiaan sen startin jälkeen Toikan nousut. Mä sieltä ihan siistillä ajolinjalla mentiin sisältä ohi ja vähitellen kohti kärkeä. Tässä olisi eräälle tseitseille sitten. No ei mennä sinne. Enkä puhu nyt lehdosta. Ja sieltä ottaa myöskin startin sitten Tommi Hahka ja katsotaan sitten, miten Teemu Toikan meno näyttää. Elikkä siinä on nyt Marko Penttisen perässä, näkee siinä ketun, sinisen ketun siinä edessään. Ottaa se linjaa ihan nätisti siinä, katsotaan sitten, mitä sen ulkopuolella tapahtuu. Siinä on Jaakko Mikkonen, siinä on myöskin Niina Ihalainen hänen ulkopuolellaan. Ihalainen ei lähde niin hyvin liikkeelle kuin olisi ehkä halunnut. Näin sitten Toikka saa itselleen sen linjan haltuun. Siinä koettaa Pentti nyt haastaa Mikkosta ja kakkossijasta, mutta ei siinä kuitenkaan aivan onnistu, vaan joutuu siinä perään vielä jäämään hetkeksi aikaa. Elikkä Hahka, Mikkonen, Penttinen, Toikka, Ihalainen. Siinä on viiden kärkistä Pihlaa ja Tiainen. Lojola koittaa myöskin hakea siinä Raun Kokko hänen perässään. Siinä on Johannes Lojola nyt hyvässä roodissa. Koittaa hakea Petri Kajasta paikkaa. Siinä kuitenkaan aivan onnistu. Jää siinä toiseksi perään vielä kattelemaan. Ykkösmutkaan tullaan sulassa jonossa. Kukaan ei osu siinä myöskään seinään, ei myöskään taempana. Siinä on Arvilommi Honkanen Merikalla nyt puolestaan hyvässä väännössä. Tämä on sijasta 11, 12, 13 ja sieltä tulee Iiko Merikalla ulkopuolelta ohi sitten Niko Arvilommista. Ja siinä on myöskin sitten edellä mainittu Antti Terho, joka siinä koittaa tilannetta käyttää hyväkseen samaan aikaan, kun Merikalla vaihtaa selineiden mutka ulos tulee ja koittaa sitä Honkasta painaa ohi. Honkanen sen verran hitaasti tuosta mutkasta rauhallisesti tulee ulos, että siinä Iiko Merikalla myöskin onnistunut onsijoituksen itselleen ilmeisesti kuittaa, vaan kyllä vaan ulkopuolelta siihen mutkaan rohkeasti siinä seinän vierään ja näistä Iiko Merikalla nappaa itselleen tosiaan 11 haltuunsa. Samaan aikaan siinä edempänä jatkuu edelleenkin nämä kamppailut kovaa tahtia, eli siinä nyt sitten Pihlaja ottaa vähän hitaa ulos tuon tuosta mutkasta. Tiana ajautuu siinä hänen
perätuntumaansa, tappituntumaansa niin sanotusti. Johannes Rojola siinä hänen perässään puolestaan kiinni, eli tämä kamppailu jatkuu kovana. Tämä kamppailu jatkuu todella kovana, mutta ei pääse Rojola niin hyvin ulos, että pystyisi Rauno Kompoa haastamaan sitten, anteeksi, Petri Tiaista haastamaan sitten tuohon pääsuoralle tullessa. Kärkiviisikko jatkaa omaa tahtia, mutta siinä on perässä myöskin jatkuvasti sattuja tapahtuu. Antti Pihlaja koittaa hakea puolestaan siinä Miika Ihalaisen rinnalle ja Pihlajan vauhti. Tässä kilpailussa se on ollut ihan erinomaista katseltavaa. Pystyy haastamaan sen kärkiviisikon jätkin jatkuvasti ja on siinä Miika Ihalaisella kyllä varsinainen piikki lihassa. Ja tässä on nyt pientä teoriaakin sitten Tapsa heräteltävissä, koska Antti Pihlaja on Inertia Simulation organisaatiossa oleva kuljettaja ja hänen tiimikaverinsa Marko Penttinen on kamppailemassa Ihalaista vastaan kakkosijasta. No. Eiköhän mulla tässä on 3 kilometriä alumiinifolioa tuolla kaapissa, että sitä kyllä riittää. Siihen jos, on mennyt muutama euroa rahaa. Jos Ihalainen on tänään seinillä, niin sitten syytetään Inertiaa kaikesta. Nimenomaan. Ei kehtyä saa syyttää kaikesta. Ketut on viakkaita, mutta eiköhän ne kuitenkin tiedä, missä menee happamuuden raja. Ja Laatunen lähti todella kovaa seinillä sitten. Jere Laatunen vetää sitä nurmikkoa pitkään. Toi ollaan nähty muutaman muunkin kuljettajan toimesta tänään, mutta keltaisia ei tule ulos. Siinä Laatunen menettää vaan runsaasti sijoituksia. Nelosmutkas seinään ja sitten näin ollen lähtee sieltä. Ja siinä sitten samaan aikaan, kun kamppailu jatkuu ja siinä Lautunen koittaa kerää omia kamojaan, niin Tiainen puolestaan koittaa haastaa nyt Pihlaja, mutta Pihlaja lähtee peittämään tässä linjaa. Eli Pihlaja ei selkeästi Merikalla halusi. Taas nurtsilla. Jaha, Merikalla koittaa nyt tuommoista toista ratkaisua. Ajattelin aikaisemmin, että hei, kyllä tuossa nurtsin läpi ilmeisesti voi ajaa ja hyvin, niin kokeilee uudestaan siinä vähän lyhyempää linjaa, mutta toi ei ole välttämättä se nopea ratkaisu Iku, ja näin sitten Iku joutuu siinä muutaman sijoituksen menettämään myöskin. Se on nyt toi nelosmutkan seinä. Ulostulossa on kyllä kovassa suosiossa. On. Siinä muutkin jätkät haluaa päästä koittamaan sitä uusinta trendihuumetta ehkäpä. Ja kierrosta se, siinä on itse asiassa kierros 94 nyt menossa ja siinä sitten samaan aikaan siinä taaempana siinä koittaa Teemu Toikka nelossijalla kerää vähän vauhtia, koska nyt näyttää siltä toi kärkikolmikko Hahka Mikkonen Penttinen on menossa hieman karkuun sieltä takana olevilta. Siinä on Teemu Toikka, siinä on Miika Ihalainen, siinä on Antti Pihlaja ja Petri Tiainen myöskin. Samaan aikaan Tero Turkkäinen ja Niko Arvilommi omassa kamppailussa. Eli Turkkäinen menee sieltä Arvilommista, ja Arvilommin puolestaan koittaa sieltä ulkopuolelta nyt haastaa sitten Tero Turtiasta uudestaan. Ja siinä aivan onnistui, sieltä tulee myöskin Simo Leppänen, joka on vielä kilpailussa mukana haastamaan näitä kavereita, mutta on siinä kierroksen perässä. Toi Leppäsen auto, toi perä on muotoiltu aika lailla uudestaan. Saa kardinomisen näkönä, se on enemmänkin tommosen japanilaisen perheauton näköinen kuin NASCAR-auton näköinen, vaikka Chevroletti onkin kyseessä. Mutta ei siinä mitään, hyvin toi kulkee. Siinä koittaa Leppänen ulkopuolelta haastaa Arvilommia sitten tosta ratasijoituksesta. Ja varmaan koittaa pysyä nyt ensimmäisenä noista kavereista, jotka on kierroksella varmattu, että saisi ton Lucky Dogin haltuunsa. Ja samaan aikaan siinä on edempänä nyt kova kamppailu. Se on Rauno Kokko ja Johannes Rojola. Ja Rauno Kokko tulee sieltä sisäpuolelta myöskin Rojolasta ohitse. Siinä itse asiassa Rojola koitti haastaa nimenomaan Rauno Kokkoa nyt siinä. Rauno Kokko on siinä siellä 8, Johannes Rojola siellä 9, Ville Korhonen puolestaan siellä 10. Sattuu ja tapahtuu koko ajan. Kyllä, ja mulla on sellainen pieni huomio, että Hahka ei ole karannut kärjestä, vaan Mikkonen painaa vähintään samoja kierrosaikoja tällä hetkellä. Joo, eli Jaakko Mikkonen tähän samaan kuin Pokonossa. Jaakko Mikkonen on kuin hyvä viini, paranee vanhetessaan. Ja ihan selkeästi, mitä vanhemmaksi nuo renkaat tulee, niin sitä parempaa. Jaakko Mikkonen saa ihminen, kunnes osuu seinään. Siihen meni se Ronin varmaan. Kiitos Tapani. Tilaisin kärkikamppailu. Kyllä, ei pitäisi ottaa kyllä ketään hyviä menestyjiä ikinä puheenaiheeksi, koska sen jälkeen he ajaa seinään. Ja nyt itse asiassa Penttinen ottaa kiinni Jaakkoa myös. Joo, kyllä se on taempana Lexelma ja Ville Korva. Aleksilla on ollut kova työ nousta tuolta takaa ja on siinä nyt viimeisen 10 kierroksen aikana Pariisia päässyt sitä Terhon ja Korosen ohi. Joo, nyt sen Terho koittaa hakea ulos tuolla samaan kuin Rojola hieman hippoo seinään siinä 1-2-mukka puolivälissä, niin Terho koittaa hakea Korosessa puolelle. Tulee todella myöhään jälleen kerran nostolla, ja toi on kyllä, noi Terhon nostot tuossa loppuvaiheessa on aika rohkeita, mutta vetää slideshopin siinä Korhosen eteen. Ei siinä mitään ihan oikea oppinen, mutta Korhonen ei varmasti tosta kyllä tykännyt yhtään. Ja samaan aikaan Elomaa koittaa haastaa Rojolaa siinä edessä. Elomaa kyllä vaappuu todella uhkaavan näköisesti, mutta päättää siinä, että en mä nyt tästä luovuta, että kyllä mä nyt yhdestä
yhdestä developerista painan tästä näin ohi ja niin painaakin siihen eteen. Katsotaan, että lähtee Kroilla haastamaan, vastaus on ei lähde. Siinä ei ole ihan tarpeeksi lähellä kolmosmutkaan tullessa. Ja koittanut taulukolinjaa käyttää hyväkseen samaan aikaan kuin Elomaa. Siinä koittaa hakea parempaa pitoa tuosta tässä puolelta, josko sitä nyt alkaisi löytymään. Kyllä nyt kun noita mutkanopeuksia kattoo, niin kyllä Elomaa siinä itse asiassa ihan hyvillä vauhdilla vetää. Samaan aikaan siinä myöskin kävi ilmeisesti Ville Korhonen siinä seinässä siinä hieman taempana, kun nyt katsoo tätä tilannetta. Ja siinä on ihan hyviä vääntöjä. Elomaa, siinä on Rojola, siinä on Antti Terho seuraavaksi sitä Rojolan lihassa kiinni ja koittaa katsoa, josko sieltä onnistuisi omat chanssinsä löytämään kierroksella satu. Joo, ja kilpailu on jäljellä 35 kierrosta ja koitan tässä laskeskella, että riittääkö meillä bensa loppuun asti ja villi veikkaus, rohkea veikkaus on se, että riittää. Eli jos nyt mennään vihreillä maaliin asti, jinks jinks, niin mennään näillä renkailla ja näillä bensoilla. Samaan aikaan kun ton sanoit, niin Antti Terho ohitti Johannes Rojolaa ja lähti todella rajusti poikittain sitten tuossa kakkosmutkassa, melkein pisti auto ympäri, mutta Terho onnistui tuon tilanteen jollain tavalla sitten kuitenkin koppaamaan, eli siinä oli kovaa. Ja nyt on sitten kovaa vääntöä tuosta sijoilla 4, 5 ja 6. Siinä on Toikka, siinä on Ihalainen ja siinä on Pihlaja. Ja nyt ovat todella lähekkäin pojat toisiaan kyllä siinä. Ja Pihlaja ottaa jatkuvasti hyvin ulos tulee. Ja nyt sitten, nyt olisi se chanssi Antti Pihlajalla hakeessa puolelle. Pääseekö siinä Miika Ihalaista haastamaan? Kyllä pääsee! Kolmosmutkaan nostaa todella myöhään ja katsotaan sitten miten toi onnistuu. Pääseekö siinä niin hyvin eteen, että pääsee sitä edeltä ulos? Kyllä pääsee nostamaan auton siihen eteen. Ja Miika Ihalainen on syrjäytetty toiseksi alle 6 sitten. Valkoisessa viivassa on kiinni Antti Pihlaja. Eikä siinä Ihalainen pääse hyödytetään ulostulaa. Ja näin sitten nähdään se, että kyllä kanssissakin Jene onnistuu tuo ohittaminen, jos sä tiedät, mitä sä teet. Joo, ja kyllä siinä Ihalainen selkeästi otti vähän varovasti, että hänellä olisi ollut mahdollisuus mennä sinne väliin vielä. Mun mielestä olisi ollut mahdollisuus koittaa suojella tuota paikkaa, mutta tietysti nyt on varmaan big picture tässä näin ajatuksissa. Eli nyt me ollaan vielä kakkosijassa kiinni näillä sijoituksilla. Katsoin ihan samaa itse, että aika varovasti otti sen exitin siinä, ettei turhaan sinne rinnalle enää paino. Ja samaan aikaan Penttinen haastaa Jaakko Mikkosta. Eli nyt kun puhuttiin siitä kakkossijasta ja implikaatioista, mitkä tässä on, niin pojat. Mestaruustaistelu elää. Tai nyt mestaruustaistelu, mutta kakkossijan taistelu ainakin. Siinä Penttinen nimittäin koittaa tässä puolelta jatkuvasti hakea Mikkosen rinnalle ja onnistuu nyt pääsemään keltainen ulko. Ja se on niinkin paljon kuin, no se on Simo Leppänen. Nyt voisi jo melkein parkkeerata. Juu, nyt on Simo, onko tämä nyt kolmas kerta, kun on. Ajaa T2-sessa seinää itse omia aikoja. Tällä kertaa ulostulossa, ei ollut ihan samanlainen. Niin, no, samassa kohdassa rataa kuitenkin. Joo, toi Kettu on kyllä niin pahoinpideltä tämän päivän kilpailussa, että siinä voisi pikkuhiljaa joku sanoa petalle asiasta. Mutta tähän tarkoittaa sitä, että nyt sieltä jätkät varmaan tulee varikolle ja saadaan shootoutti ehkäpä loppuun asti. Tässä jää semmoista 25 kierrosta matkaa maaliin. Sieltä tulee Tommi Hahka, Jaakko Mikkonen, Marko Penttinen, Teemu Toikka, Antti Pihlaja tuossa järjestyksessä ja myöskin Keila lentää keskelle varikotietä. Ja siinä ilmeisesti Antti Pihlaja auton keulaa itse asiassa nyt kun tarkemmin katselen. Ihalainen on siinä kuudentena tiainen niin myös. Katsotaan, miten nämä stopit menee. Nyt on Penttisellä erityisen tärkeä saada tuo stoppi osumaan oikein. Osuu siihen ruutuun myöskin. Mitä tekee Ihalainen siinä? Osuu ruutuun myöskin. Elikkä tossa nähdään nyt sitten, miten nämä jätkät pystyy tämän kilpailun loppuun asti hoitamaan. Kuka sieltä varikolta tulee ensi ulos? Tiainen joutuu todella paljon korjaamaan. Hän menettää runsaasti sijoituksia tossa. Miten menee Mikkosen stoppi? Siinä Mikkonen pääsee aikaisin liikkeelle ja ohittaa! Jaakko Mikkonen ohittaa Tommi Hahka ja niin ohittaa myös Marko Penttinen. Mutta ottiko Marko Penttinen rangaistuksen? Ei. No niin. Tiedättekö mitä tää tarkoittaa, jätkät? Meillä on autokilpailu. Tämä on Jim's Cup Series, presented by Logitech. Ja sen kauden viimeinen osa kilpailu. K-A-N-S-A-S of my habit.
200. Ja Jaakko Mikkonen Simu Makasiini autolla johtaa. Marko Penttinen toisena, Tommi Hahka kolmantena, Teemu Toikka, Antti Pihlaja, Miika Ihalainen, Aleksi Elomaa, Johannes Rojola, Joni Honkanen ja Rauno Kokko. Ja nyt sitten, nyt päästään jännittämään, nyt päästään katsoa, miten kestää Jaakko Mikkosen pää. Mitä tekee Marko Penttinen ulkoreunasta, kuinka nopeasti Tommi Hahka kuittaa tiensä takaisin sinne kärkeen, jos kuittaa. Kierros on 107, kierroksia ajetaan 134. Meillä on 25 kierrosta matkaa maaliin, kunhan tää homma saadaan jälleen kerran liikkeelle ja Jere. Nyt ehkä kannattaa pitää niistä tekareista ja hatusta kiinni, koska tästä voi tulla aika mykistävää. Joo, kyllä siinä on nyt ihan uusi tilanne Hahkallakin. Hän ei ole joutunut tämän kisan aikana ohittamaan ketään. Nyt pitäisi ohittaa pari autoa, jos haluaa kunniastaan pitää kiinni ja kertoa näille kavereille, että kuka on kuitenkin Trellet-mestari. Joo, ja Tapsa, tässä on kyllä se, että Tommi Hahka, ennen tuossa kilpailussa, mun pakko nostaa tämä esille. Mä sanoin Tommi Hahkalle ennen kilpailua, että Tommi, sä olisit voinut tehdä tästä hommasta jännittävää tulla kilpailuun harjoittelematta ja lähteä tuolta pakan perältä liikkeelle. Tommin vastaus oli, en mä harrasta harjoittelemattomuutta. Se on ihan hyvä periaate itse kuulla, että jos ei osaa, niin jätetään ajamatta. Joo, ja otetaan Hahkan vinkkelistä toi lähtö, mutta siis toi kertoo Tommi Hahkasta aika paljon. Myöskin kuljettajana, koska toi tietää sitä, että Tommi Hahka ei oikeastaan ikinä ole heikko. Ei ole sitä, että Tommi Hahka pystyisi miettimään, mitä monesta muusta kuljettajasta, Aleksi Elomaasta nyt lähinnä yleensä sitä, että onko Elomaa harjoitellut yhtään niin kuin ennen kilpailua. Monesti tulee spekulaatio, ehkä parista muusta kuskista, roadipuolella ehkä parikusta eniten. Mä nyt mainitsin nämä kaksi, koska nämä kaksi on selkeimpiä esimerkkejä tästä. Mutta Tommi Hahka ei ole ikinä heikko. Ei ole Tommi Hahkaa, joka ei ole harjoitellut. Tommi Hahka on aina parhaimmillaan. Ja tää tarkoittaa sit sitä, Jere, että jos Tommi Hahkan onnistuu voittaa, niin sä tiedät, että sä oot onnistunut tekemään jotain suurta. Ja tällä hetkellä Jaakko Mikkonen ja Marko Penttinen on tekemässä jotain suurta. Anteeksi, nyt meni ohitte, mä hoidan tuomarointihommia taas. Ei se mitään, Tapsa voi vastata. On jotain suurta, mutta sanoisin myös, että Elomaa ja Alatalohan on semmoisia kuljettajia, jotka todella ovat todella nopeita oppimaan ja pystyvät tekemään sen, mikä monet eivät pysty siihen, että menevät hyvin pienellä harjoittelulla ajamaan kovaa kisassa. Tuokin on totta. Kolikossa on totta toinen puoli. Se ei ole ihan turhaa, miksi he tunnetaan tuosta. Mutta Peskar lähtee sisään. Milloin lähtee Jaakko Mikkonen liikkeelle? Sieltä lähtee Mikkonen liikkeelle. Tommi Hahka kuittaa hyvin. Marko Penttinen ei pysty tuohon ihan vastaamaan. Sieltä myöskin nousee Tommi Hahka aivan siihen Penttisen vierelle. Ei halua tuonne Afrikalle. Teemu Toikka seuraa siinä perässä. Sitten Ihalainen Pihlaja. Pystykö Pihlaja haastamaan tuohon ykkösmutkaan Miika Ihalainen saman aikaan, kun Penttinen koittaa uudestaan haastaa Tommi Hahkaa? Ei varmasti halua päästää Hahkaa hetkeksikään silmistä. Nuo samannäköiset autot, mutta siinä kuitenkin Marko Penttinen jää hieman jälkeen. Ei pääse siinä aivan Hahkan tuntumaan kiinni. Näin sitten pääsee Hahka jahtaamaan Jaakko Mikkosta. Tästä voi tulla huikeaa kamppailua. Toikka, Ihalainen, Pihlaja siinä perässä tiukasti kiinni. Pihlaja haastaa edelleenkin siinä Miika Ihalaista. Aleksi Elomaa myös siinä tiukasti perässä. Siinä on Teemu Toikka Aprilina. Palaa kuitenkin takaisin radalle. Ja siinä Elomaa ja Pihlaja todella tiukassa kamppailussa jälleen kerran keltainen ulkona. Mitä siinä nyt tapahtuu? Välimaa. Ilmeisesti. Tuomas Välimaa on onnistunut jotain siinä, kyllä joutui nurmikolle. Ja siinä itse Siku Merikalla, siinä Välimaa ja Merikalla osuu yhteen. Iku lähtee kovaa seinään. Ja oliko siinä sitten Mika Takala myöskin mukana? Ei. Ihan lopussa siinä Tuomas Välimaasta heittelehti ja Mika Takala jää aivan sivulliseksi uhriksi. Mika Takala, josta ei ole hirveästi tässä kilpailussa puhuttu, mutta toi oli nyt semmoinen vähän ikävämpi restartti. Siinä Jere, ilmeisesti tilanne nyt oli se tuossa äsken, kun katsoin Välimaan ja Merikallan välillä, että siinä oli toinen kuljettaja Aprilinilla ja toinen ei sitten päästynyt häntä takaisin. Eli en nyt usko, että ihan pointteja pruuvattiin kuitenkaan, vaikka siltä näytti, mutta ne on semmoisia, mistä tulee helposti niitä miskommunikaatioita. Mä epäilen, että siinä kävi lähinnä ajovirhe, että Välimaa oli siinä triovaalilla pikkusen luuse ja hän olisi ehkä halunnut mennä vähän ulommaksi siitä. Mutta kun ei ollut auto ihan täysin hallinnassa, niin sitten tilanne lähti käsistä ja sitten siellä vielä toi Takalan tilanne on aika harmillinen, että ei kyllä
voinut tehdä asialle mitään, että välimaa vaan ei saanut autoa haltuun kunnolla siinä. Ei, ja välimaa sieltä tulee myöskin varikolle korjauttamaan autoaan, samoin tulee Iku Merikalla. Eli nämä kaksi kaverusta sinne pitille tulee. Kärkipakka jatkaa, kuten odottaa saattaa. Kuten odottaa vain saattaa. Takala tulee sieltä heidän edestään varikolta myöskin ulos Days of Thunder-tyyliin. Ja katsotaan sitten. Nyt on mielenkiintoinen restartti, koska siinä on nyt Jaakko Mikkonen edelleenkin kärjessä. Mutta nyt on hahka tuossa ulkolinjalla. Eli viimeksi nähtiin se, että sieltä kolmas sieltä, kuten ollaan monta kertaa nähty, Jere, tuosta sisälinjalta pääsee kyllä hyvin niin kuin kärkijätkän perässä starttaamaan ja kuittaa tuon kakkossian haltuunsa. Nyt on Marko Penttinen siinä Mikkosen perässä. Uskotko, että Tommi Hahka jäisi niin paljon Mikkosesta perään, että Penttinen pystyisi hänet restartissa haastamaan? Vaikea sanoa, että siinä on nyt hyvät reaktiot on A ja O tässä näin, että onko siinä matematiikko Hahkalla vai lentäjä Penttisellä nytten paremmat reaktiot sitten, että kyllä mä lentäjän puolesta ehkä pistäisin tässä vaiheessa rahat likoon. Niin, jos on lentäjä, joka on taksikuski kokemuksella, niin se refleksit voi olla melkoiset. Niinpä. Voi olla melkoiset, varsinkin jos siinä on tottunut jahtaamaan kavereita, jotka päättää ottaa ilmaistaksin. Mutta siinä pitää aika nopeasti boltata siitä kuskin penkiltä perään. Usain boltata. Mutta, Tapsa, no, mitä ootat, että tässä viimeisellä parillakymmenellä kierroksella tapahtuu noiden lisäksi? Tässä on nimittäin monia muitakin implikaatioita, koska tässä on tietenkin se Penttinen vastaan Ihalainen sijoituskamppailukin käynnissä. Eli Penttinen on siellä 3 tällä hetkellä ja Ihalainen siellä 5. Joo. Mitäs siinä oli se? 4 pongoa ero. Montako sijoitusta se tekee? Jede. Mä kuuntelen täällä näin, voice chattiin menee ihan hoitteen jutut. Joo, ei se mitään, kuuntele sinä sitä, mutta tosiaan nuo pisteet menee aika lailla silleen, että se on about piste per jätkä. Kyllä, joo. Tuossa on nyt iso ero, eli siinä on, voitosta saa 40, kakkosesta 35, sit menee piste per sijoitus alaspäin. Eli käytännössä, jos sijoitus on ero näillä jätkillä maalissa, niin on tapa, millä siinä Penttinen voi sitten ohittaa, on se, että Penttinen voittaa. Muuten se tarvii siinä sen 4 pistettä väliin, 4 sijaa väliin. Ihalainen on aika varovasti ajanut tässä aikaisemminkin noista sijoituksista, ja uskon, että aika tarkkaan laskeskelee noita, että mihin taisteluun kannattaa lähteä ja mihin ei, mutta tietysti kovaa haluaa ajaa, ja ei niitä ilmaiseksi kannata antaa. Niin, ja siinä on kuitenkin paljon muuttujaa siinä perässä, ja muuttujien nimi on Antti Pihla ja Aleksi Elomaa. Kyllä, Elomaalla varsinkin on veikkaan, että kovaa haluaa nostaa takaisin tuonne kärkikamppailuun. Että mielenkiintoista tulee olemaan, että en nyt halua jinksata, mutta mun makasinin tilausmäärät on kovassa kasvussa. Ja kyllä kysymys kuuluu, että missä vaiheessa Hahka lähtee yrittämään ohi. Ei varmaan ihan... Saanko mä tähän Boldin veikkauksen? Lihavoidun veikkauksen? No. Teemu Toikka voittaa. Se on kyllä, jos kärki kaksikollessa käy jotain, niin on se ihan realistinen vaihtoehto. Mä näen tämän tilanteen silleen, että Teemu Toikka voittaa. Tai joku tosta. Teemu Toikka, Miika Ihalainen, Antti Pihla, olisi kaikki 3 uusia ovat voittajia. Aleksi Elomaa ei tietenkään. Hän on moninkertainen mestari, mutta... tavallaan toivon, että on väärässä, koska mä haluan nähdä eeppisen voittokamppailun. Ja voihan se olla eeppinen voittokamppailu, vaikka joku noistakin kavereista voittaa. Mutta mulla on jotenkin semmoinen kutina tässä, että tosta kärjestä ei selvitä ehjänä. Sano sitä kokemukseksi vaikka. Uskon, että Hahka osaa aika tarkkaan katsoa, miten siinä kannattaa mennä. Tietysti jos Hahka joutuu vääntöön tässä startissa, niin se on asia erikseen. Kyllä. Kohta se nähdään. Peiskaarista on valot sammunut. Sieltä kurvaa varikkoa kohti. Jaakko Mikkonen simumakasiini autollaan lähtee sieltä liikkeelle. Lähtee hyvin liikkeelle. Onnistuu vetää itselleen pienen eron. Penttinen onnistuu pääsemään myöskin siinä Tommi Hahkan rinnalle. Ei päästä Tommi Hahkaan ilmaiseksi tässä näin. Ei Tommikaan huonoa starttia saanut. Teemu Toikka siellä 4. Miika Ihalainen siellä 5. Osuu vähän siinä Antti Pihlajan kanssa. Työntää siinä Pihlaja vähän leveäksi. Elomaa. Sieltä tulee myöskin Rojola. Siellä mennään 3 rinna. Elomaa, Rojola ja Pihlaja. Tätä ei olla sanottu koskaan ennen. Nyt se sanottiin.
edelleenkin mennään kolmen rinnan. Kuka tästä luovuttaa? Se on Johannes Rojola, fiksuimpana, joka tosta edestä luovuttaa. Antti Pihla ja Aleksi Elomaa menee rintarinnan. Kakkosesta mennään myöskin rintarinnan. Tommi Haakka kuittaa Pentti CT. Penttinen vetää crossoverilla pääsuoralle. Vetää siinä aivan siinä Abronin vierelle. Päästään Haakka ei pruuvata. Siellä on takana, ei pruuvata pointtia kyllä vaan. Ja siinä on taempana sitten puolestaan Johannes Rojola menettänyt useita sijoituksia. Rauno Kokko tulee hänestä ohi. Ja siinä taistellaan edelleenkin kakkossijasta. Kakkossijasta Tommi Haakka ja Marko Penttinen. Tää on nyt se kiinnostuksen kohde. Numero yksi. Numero uno. Mitä tekee Tommi Haakka? Mitä tekee Marko Penttinen edessä? Haakka koittaa hakeessa puolelle. Ei varmasti päästä Penttistä tässä näin helpolla. Penttinen antaa hänelle ihan runsaasti tilaa. Ei mene Tommi Haakka Afrille. Ei halua mennä sinne. On todella lähekkäin mennään. Nyt todella lähelle työntää Tommi Haakka siinä. Tommi Haakka painaa se puolelle. Ei saa kuitenkaan slide chopattua. Ei löydy tarvittavaa pitoa. Ei pääse aikaisin kaasulle. Marko Penttinen ulkopuolelta onnistuu sijoituksen kuittaa itselleen. Mitä tekee Teemu Toikka siinä perässä? Antti Pihla hakee Miika Ihalaisen vierelle. Pihla koittaa sieltä sen puolelta hakee kolmas, mutta kaan tulleskataan. Mitä tässä näin nyt tapahtuu? Antti Pihla tulee sieltä todella hyvällä vauhdilla. Ei pääse kuitenkaan aivan slide chopaamaan. Joutuu nostamaan. Aleksi Elomaa tulee sieltä takaa keltainen ulko. Rauno Kokko ja Petri Tiainen osuu yhteen. Joo, tää lähti jo T2:sta tää tilanne, mutta mun käsittääkseni itse keltainen tuli vasta paljon myöhemmin. Joo. Keltainen tuli siinä vaiheessa, kun Tiainen palaa radalle muiden autojen eteen. Joo, siinä Kokko ja joo, Tiainen siinä on kyllä nyt vähän. Siinä sitten olta selvitty, mutta Tiainen palaa todella hidas vauhti Aprilille ja itse ottaa sieltä Simo Leppäsen mukaan. Ja siitä lähtee vasta Tuomas Välimaan seinällä. Eli Simolla on kyllä ollut niin kuin oikeasti, kuinka monta alasinta voi tulla niskaan yhden kilpailun aikana? Kyllä, nyt on kettukarket väärässä kurkussa. Joo, ihan oikeasti. Nyt on niin kuin eka on niin kuin tippunut sinne avoimeen viemärin koloon. Viemärissä oli kansi auki ja sinne tippui Simo Leppänen. Sen jälkeen sieltä tuli alasin niskaan, sen jälkeen sieltä tuli flyygelin niskaan, sen jälkeen sieltä tippui tynnyrillinen tervaa niskaan ja sitten sieltä tuli vielä 10 untuva tyynyä. Siinä on Simo Leppäsen kilpailu pähkinänkuoressa. Joo, toi Tiaisen linja vaan, mitä hän koitti palata radalle, ei vaan voinut toimia, että siellä oli kilpailuvauhtiin menevät autot tulee tohon samaan mutkaan, samaan tilaan, niin tuo olisi nyt Tiaisen pitänyt ottaa vaan vauhti pois ja tulla varovasti radalle, mutta ei nyt malttanut ehkä tätä tehdä. Terho käy oikein uudet renkaat varikolta. Ei välttämättä huonoin mahdollinen ratkaisu. Tähän jää vielä vajaa 15 kiekkaa kuitenkin. Tokihan tuskin sieltä kärkeen nousee, mutta se on sitten eri asia. Restartti tulee olemaan mielenkiintoinen. Siellä on nyt taas sitten paikat vaihtunut päittäin, eli Pentti on nyt siellä kaksi, Tommi Haakka siellä kolme. Eli nyt on sitten Haakkala puolestaan se startti etu tuossa noin. Toikka siellä on neljä, Ihalainen siellä viisi, Pihla ja Elomaa, Rojola, Laatunen, Joni Honkanen. Voi pojat, jos siinä kärki kolmikon takaa kuka tahansa tämän kilpailun voittaa, niin voi olla melkoiset bileet pystyssä. Toki, jos kärki kolmikosta kuka tahansa voittaa, niin on melkoiset bileet pystyssä. Tässä kyllä oikeasti vilitellään aikamoista finaalia tälle kaudelle jäi. Joo, kyllä tämä mielenkiintoiseksi menee, että siellä on nyt ihan pistelaskussa tiukkaa ja sitten on myöskin vähän erikoinen tilanne muun muassa Tommi Haakalle, kun joutuu vielä muutamia ohituksia tässä tekee, jos haluaa voittaa tekisi. Ja nyt on Simo Leppänen myöskin keskeyttänyt sitten kilpailu, eli tos niin kuin sanotaanko näin, että kävi kyllä semmoinen joutainen asia jo, että toi kilpailu sitten päätettiin se turha kärsimys, mutta joutan asiaa nyt kyllä pinnalla. On, ihan ehdottomasti. Puhutteko aihe, tästä Sveitsin tapauksesta? Ei mennä sinne. Tähän päivän politiikkaan ja tästähän, no. Mitä on Twitchat mieltä Sveitsin politiikasta? Ei! Niin siis eutanasiasta, jos me mennään nyt tuohon niinku asiantuntemukseen sen saralta, niin Teemu Toikalta voitaisiin kysyä mielipiteitä, mutta... Toikka sitä toivoo. Joo, Teemu Toikka on siellä neljä. Mika Ihalainen. Kyllä, joo, ja siinä on kahden korpin välissä vielä paikka, että saa nähdä, että miten käy. Joo, ja siinä on ex-korppi itse asiassa, Teemu Toikka itsekin.
Niin ajalta, kun itsekään en ollut kortti vielä. Joo, tosin sun aikanahan se taisi olla Breaking Ravensin peisi. Juu, me oltiin brekkereitä, brekkerikorppeja vaan silloin. Juu. Mutta brekkerikorpeista, eutanasiasta ja muista sikseen, toivottavasti nyt sitä ei nähdä hirveästi tässä kilpailussa enää. Vähän päälle 10 kierrosta jää jäljelle, 13, jos se nyt ihan väärin laskenut, niin jää jäljelle. Kenelle se on onnenluku, kenelle se on epäonnen numero, saadaanko tässä vielä yhdet keltaiset, se on sitten eri asia. Jaakko Mikkonen Simu Makasiin autollaan on kärjessä numerolla 125, Netgear Sim Racingin numero 65, Marko Penttinen on sitten toisena. Tommi Hahka siellä 3, Teemu Toikka siellä 4, Miika Ihalainen, Antti Pihla ja Aleksi Elomaa, Johannes Rojola, Jere Laatunen ja siellä 10 Joni Honkanen. Eli tuossa on ne gladiaattorit, jotka tällä virtuaalisella areenalla kamppailevat Kaisarin suosiosta ja kilpailun voitosta. Champs Cup Series presented by Logitech ja sen kauden viimeinen osa kilpailu KANSAS. Off My Habit lähtee jälleen kerran liikkeelle. Jaakko Mikkonen ottaa hyvän startin, niin ottaa Mark Penttinen, kun Tommi Hahka ei pääse siinä aivan ilmaiseksi rinnalle, vaikka pääseekin haastamaan. Teemu Toikka koittaa siinä perästä tulla, Aleksi Elomaa kuittaa saman aikaan Antti Pihlajan. Siinä katsotaan, miten tuossa kakkosajan kamppailussa nyt käy. Marko Penttisellä on ulkopuolen etu hallussaan, onko se etu? Tommi Hahka liukuu todella leveelle, mutta ei siinä Marko Penttinen anna tuumaakaan periksi. Nyt mennään lähekkäin, siinä osuu Tommi Hahka jopa vähän Marko Penttisen tuossa mutkan sisään tulossa. Siinä käytettiin jo vähän NASCARia. Mitä tekee Marko Penttinen? Tuleeko crossoverilla? Saa auton käännettyä? Kyllä saa, osuu siinä ihmeesti ihan hieman perään. Tiiä, en nähnyt kunnolla. Marko Penttinen tulee sieltä mutkasta ulos, mutta mennään todella lähekkäin. Marko Penttinen todella myöhäisenä nostolle, ja Hahkalle tuumaakaan periksi. Hahka on seinässä! Hahka on seinässä! Teemu Toikka osuu Tommi Hahkaan. Tommi Hahka menettää useita sijoituksia. Sieltä pääsee Mika Ihalainen ohi, sieltä Antti Pihlaa. Nyt mennään kolmen rinnan takasuoraan pitkin. Mitä tekee Antti Pihlaa? Herranen aika sentään. Lähtee haastamaan Teemu Toikkaa sijasta 3. Siinä oli Antti Pihlaan kaikkein oikein paras tulos, jos hän tonne sijoitukselle pääsee. Ei kuitenkaan pääse, Mika Ihalainen tulee sieltä ulkopuolelta ohitse. Ja siinä mennään kolmen rinnan. Ai ai, keltainen. Ei nyt. Ei nyt. Elomaa nurmikolla, siellä on Laatunen ympäri. Iku antaa siinä, Merikallan Iku antaa pienen pumpin Laatuselle. Ikulla on parempi ulostulonopeus ja siinä olisi vähän pitänyt nostaa, mutta ei malttanut, kun kisa on niin tiukkaa ja kierroksia on vähän, niin nyt Laatunen ja Elomaa siinä kärsistä. Kyllä, Elomaalla oli huono tuuri, mutta ilmeisesti... Never go full Iku. Aika hyvin Elomaa pelastaa tuon tilanteen sen verran, kun pelastettavissa on. Katsotaan se Penttisen ja Hahkan tilanne vielä uudestaan. Se oli kanssa tosi tiukka. Juu, siinä nähdäkseni Penttinen valuu aika sinne ylös Hahkan linjalle, mistä se pieni kontakti ja Hahkan seinälle osuminen sitten lopulta syntyi. Sitten olemme joo, ei siinä ollut Hahkalla. Hahkalla on siinä puolauton mittaa yläpuolella, että kyllä toi niinku enemmän Penttisen piikkiin menee. Tosin aika kilpailutilanteelta se nyt äkkiseltään näyttää, mutta joo. Kyllä se Penttisen vika enemmän on kuin Hahka. Penttinen feikkaa stopi. Tommi Hahka tulee varikolle. Tästä tulee jännä loppu Hahkan kannalta. Joo, ja nyt haluaisin huomauttaa, että Antti Terholla on noin 10 kiekkaa tuoreammat renkaat kuin kenelläkään muulla tässä kärkikymmenikössä. Niin, kaikki on tuoreammat kuin kaikilla muilla paitsi Hahkalla. Joo, mutta Hahka ei ole enää kärkikymmenikössä. Ei niin, hän tipahtaa sen noin 19. 17. Joo, olisi tarvinnut sinne siitä kyllä nyt monta muutakin kaveria tonne noin varikolle, että tämä voisi toimia, mutta kyllähän varmaan siitä vielä johonkin, mitähän tässä uskalta sarvella, 6-7 parhaan joukkoon voisi päästä. Juu. Riippuen nyt, että kuinka monta kierrosta tässä ajellaan pacecarin perässä, että sehän merkkaa sitten paljon, että koska saadaan restartti.
Nyt tässä olisi 8 kierrosta tämän kierroksen jälkeen. Sen jälkeen jos tultaas, niin 7. No kyllä 6. kierroksessa tekee jo aika ihmeitä uusilla renkailla, että kyllä se tää saattaa vielä olla ihan mielenkiintoinen tää loppu. Juu, jos oikein muistan, niin 2 lyhyttä stinttiä noilla muitten renkailla on ajettu. Vai enemmänkin? Ei kyllä enemmän, juu. Se on niin lyhyitä vihreitä ollut, että tota... Siis niin 3 lyhyttä stinttiä. Joo, olisiko se viimeinen varikkostoppi on ollut tuossa kierroksella 106. Kyllä, ottaa oikeassa 106. Ja sen jälkeen on ajettu noin 10 kierrosta kovaa ja sitten 10 kierrosta hiljaa, että... Kyllä. Että ei ne ihan hirveen kulunut, että ne muittenkaan renkaat on. Mutta jos pystyy sen vauhdin pitämään yllä siinä tuoreella renkaalla heti startista lähtien, kun siinä aika vikkelästi niitä sijoituksia voi napsia. Varsinkin jos se muodostuu se jonon muodostelma aika vikkelästi siihen rodalle. Joo, ja noilla uusilla renkailla pystyy ehkä tekemään jotain sellaista, mitä Nylanderkin koitti viime kerralla, mutta jos on, nyt on vähän enemmän aikaa kuin Nylanderilla oli viimekin kilpailussa, niin nyt se siinä saattaa olla mahdollisuus tehdä se sillain, ettei siinä lähde kaikki sivulliset pihalle. Joo, ja tossa nyt nostetaan esille. Mä en tässä vaiheessa uskalla nostaa oikeastaan ketään esille. Annetaan jätkiä ajaa. Tähän jää kuitenkin vielä muutama kierros jäljelle. Turva-autosta sammuu valot kanssa näin. Jaakko Mikkonen, Marko Penttinen, Teemu Toikka, Miika Ihalainen, Antti Pihlaja, Johannes Rojola, Iku Merikalla, Aleksi Elomaa, Antti Terho, Ville Korhonen. Jos jollain oli tää rivi, niin onnittelen jo tässä kohtaa. Nyt olisi 6 kierroksen shootout tulossa, jos päästään. Toivotaan nytten, en jinksaa tässä vaiheessa enää mitään. Toivotaan, että päästään vihreällä ajan 6 kierrosta. Ei nosteta ketään esille, mutta katsotaan mihin hahka nousee. Joo, hahka voi nousta todella korkealle todella nopeasti, lähtee sieltä 18 liikkeellä. Niin mielenkiintoista, kun se olisikin ottaa hahkavinkkeli starttiin, otetaan kärjestä. Siellä on kuitenkin suurimmat implikaatiot tällä hetkellä. Siinä on Teemu Toikka, pystyykö hän haastamaan Jaakko Mikkosta, mitä tekee Marko Penttinen ulkopuolelta. Miika Ihalainen Marko Penttisen perässä, Antti Pihlaja kovana haastajana siinä, Johannes Rojola. Villinä korttina siellä 6. Kaikki tämä ja paljon muuta. Turva-auto lähtee sisään. Viimeisen kilpailun, toivottavasti viimeinen startti, sieltä lähtee Jaakko Mikkonen liikkeelle. Hänet pystyy haastamaan ihan hyvin Marko Penttinen. Teemu Toikka ei pääse siihen saman. Pääsee Marko Penttinen ottamaan kintaan. Hyvin tärkeät Marko Penttisen kannalta nyt Ihalainen. Siinä jää hieman jälkeen Pihlaja ja Rojola itse asiassa. Taempana tulee Merikalla, Elomaa, Korhonen, Terho, Honkanen, Arvilompi, Tiainen, Suomalainen, Kokko. Hahka lähtee heti haastamaan heitä. Hahka tulee tuorella renkaalla viimatun lailla, kuten odottaa saattaa, mutta ei tee mitään ylimääräisiä muuveja. On sen verran kokenut. Tietää sen, että nyt on turha ylimääräistä tehdä. Johannes Rojola nousee siellä 5. Siinä joutuu nostamaan Antti Pihlaja, Merikalla, Elomaa, Korhonen joutuu kaikki nostamaan. Tiet lähtee takana, hirveet tilanteet, siellä on keltainen ulkona. Ai. Hahkan kisa on siinä. Kyllä, Hahka lähti ohittamaan Rauno Kokko ulkopuolta ja Kokko valui hänen takakulmaansa siinä mutkan ulostulossa. Ai, oli hyvännäköinen ohitus menossa, mutta ei ollut nyt tuuri Hahkan puolella. Joo, ei, siinä ottaa Hahka todella pahan osuman peräidellä myöskin seinään. Ja... No, that's all she wrote. Siinä Hahka tosiaan aika rohkeasti lähti sieltä ulkopuolelta kesken mutkaa niin kuin T3 T4 välissä kattomasta ulkolinjaa ja kyllä se kova sieltä lähti, mutta ei ehtinyt ihan kiertää ennen kuin hipasu tapahtui. Jaakko Mikkonen on voittanut kilpailu. No niin. Ilmeisesti. Kyllä se voisi olla näin. Nyt näyttää siltä, että jos nyt ei tule kierroksen shootouttiin, mitä todennäköisesti ei tule, niin siinä on Mikkonen, Penttinen, Toikka, Ihalainen, Rojola, kärkiviisikko. Johannes Rojola siellä 5.
No, Royalla oli koko kisan, tai on tuossa koko kisan ollut tuossa top 10 sisällä hyvällä vauhdilla. Ja en tiedä, onko harjoitellut paljon vai muuta vaan sopii kuin hanska käteen tämä rata, mutta helvetin, anteeksi, sanani, mutta... Kyllä sä ton voit sanoa, se ei ole kirosana. Helvetin hieno suoritus. Ei se ole kirosana, se on synonyymi Vantaalle. Ja nyt kaikki vantaalaiset chatissa, niin... Kyllä minä mieleni nyt pahoitin tästä. Ootko sä mukaan Vantaalta? No en ole. Niin mä oon Kanta-Hämeen Vantaalta, Hämeenlinnasta. Niin meidän ohjaajahan on Vantaalta. Siis se vastareaktio olisi pitänyt kuulla lähetykseen. Ohjaajamme ei ole siis Vantaalta tähän niin kuin täsmennykseksi. Katsotaas nyt sitten tää ihan tarkkaan. Jos nyt sammuu turva-autosta valot, niin sieltä tulee shootoutti, mutta ei taida sammua. Taitaa mennä kyllä keltaisella loppuun tää kilpailu. Sääli sinänsä. Nyt siinä sitten voidaan keskustella siitä, että kuinka hienoa olisi, jos meillä olisi green white checkered. Vai mitä se vastaa linkistä? Katsotaan viivalle asti. Pieni hetki. Niin, onhan tässä se mahdollisuus vielä olemassa. Jos nyt se olisikin muuten aika hienoa, jos tässä... Mutta en halua toiveita nostattaa liikaa kyllä. Ihan varmoja ei voida olla. Ei sammu. Two laps to go. No jatkat sellainen homma, että Raven Simmereksin tallimestaruus ja sieltä 1 ja 2. Repikää siitä. Se oli aika kova ilmoitus. Mutta se on ihan totta. Ja se on muuten semmonen juttu, että Jaakko Mikkonen voitti elämänsä toisen ovaalikilpailun. Joo, ja ihan niin kuin ajamalla vielä hoitikin tämän homman, että Hahkalla oli tietty siinä omat murheensa varikolla, mutta tosi hyvin ajettu. Hashtag beat Hahka ja hashtag simummakasinitilaajat. Joo, pakko nostaa tässä kohtaa sitten pakko nostaa tässä kohtaa kyllä esiin vaikka Ihalaiselta upea kausi, siis kaveria ja niin kuin, ei ole mikään kokeneen ovaalikuski, on nyt toinen loppupisteessä tämän kilpailun jälkeen. 4. tässä kilpailussa, sieltä 9, mutta Marko Penttisen taistelu. Sieltä 16, siellä 2. Se ei jäänyt paljosta kiinni Marko Penttisen osalta, mutta se jäi liian paljosta kuitenkin. Teemu Toikka 3, Miika Ihalainen 4, Johannes Rojola tulee sitten maaliin siellä 5, sieltä 28. Pihlaja sieltä 17, siellä 6, Merikalla sieltä 12, siellä 7, Elomaa, Terho ja Ville Korhonen täydentää tuon kärkikymmenikön. Sitten Joni Honkanen, Niko Arvelommi, Petri Tiainen, Rauno Kokko, Petteri Suomalainen, Tero Turtiainen, Jere Laatunen, Tuomas Välimaa, Tommi Hahka, Samu Päiväläinen, Mika Takala, Simo Leppänen, Sebastian Linkist, Jukka Tanner, Jouko Leskelä, Hannoitopalta, Petteri Kotovaara ja Samu Joutsi. Siinä on tää porukka, kun vielä viimeistä kierrosta viedetään keltaisten lippujen alla ja sitten saadaan tää maaliintulojärjestys. Maaliintulojärjestys ja voitais kohta käydä läpi myös niistä hiirimattoa arvontaa, kunhan semmonen on tulossa. Otetaan samalla jätkät, kun meillä on tässä aikaa, niin teidän ehdotukset. Aloitetaan Tapsasta. Tapsa, kuka on kauden finaalin sun driver of the race? Otanko sen itsestään sellan valinnan? Jaakko Mikkonen, hieno voitto, ei mahdu mitään. Jere. Mika Ihalainen, perustelut ajo todella fiksun ja kypsän kilpailun. Ei tehnyt yhtään sellaista harkitsematonta virhettä tai sellaista, että olisi koittanut pilata todella hyvää sarjan kauden lopputulosta. Nyt mulla on vaikea valinta. Penttinen vai Rojola? Kummassakin on puolensa. Johannes Rojola ajoi paljon aggressiivisemmin kuin koskaan aikaisin. Mutta tää on vaikea. Penttiselle iso hattu myöskin. Voidaanko me laittaa 4 kuskia ehdolle? Oikeesti. Mutta
Jaakko Mikkonen voittaa ja Tommi Hahka on mestari. Siitä se sitten tulee Jaakko Mikkoselle tuolla sivumakasiini autolla. Pakko kyllä sanoa, että toi auton maalauksen vaihto on kyllä Mikkoselle tuonut ihan uuden vauhdin päälle. Ja ei mitään Mikkoselta pois ottaen. Ajo upeen kilpailu itselleen oli siinä tilanteessa, että pystyi varikkostopeilla ohittaa Tommi Hahkan ja voitti sitten kauden finaalin. Ja näin on sitten myöskin Sims Cup Series presented by Logitech loppukoneettaja myöten ohi. Kilpailutapahtumat täällä on ohi. Jaakko Mikkonen tekee vielä donitseja siellä, mutta toinen arvonta on vielä tulossa. Katsotaan sitten, kunhan saadaan jätkät sieltä haastatteluun ja näin päin pois. Meinaatko puhuis, että niin kuin kilpailun lopputuloksen lisäksi toinen arvonta? aika julma. Ei nyt sentään, mutta kaikki kunnia Mikkosen voitolla. Onkin nyt hauskaa siellä maaliviivan tuntumassa. Joo. Pollissa ilmeisesti Jaakko Mikkonen. Jaakko makupalat, ketkä tekee kisoista ihmeen hyvää. Mutta se nyt on Jaakko, mutta ei se mitään. Mulle tulee mieleen itse asiassa muutama eräs animaatiosarja. Oliko se Animaniacs, missä oli Jaakko? Mutta joo. Mutta sitten jos saisin tuomarin ominaisuudessa pyytää Twitch-chat, sanokaa yksi kokonaisluku väliltä 0-1 miljoona. Otetaan kolmas kokonaisluku, mikä sieltä tulee. Aika hyviä. Ei tullut 107. Kiitos. Nyt ei voida syyttää mistään manipuloinnista tässä arvonnassa, minkä meidän ohjaaja sieltä varmaan pistää kohta ruutuun. Ja sieltä sitten ilmeisesti sulla on jäädä myöskin ton meidän erikoispalkinnon arvonnan voittaja siellä tiedossa, eli voittajallehan lähtee, muistetaan vielä, voittajalle lähtee Logitech G640 pelihiirimatto, ja voittaja on Mika Takala, joka saapui justiin tänne mumpleenkin, tai siis tänne studioon, missä me istumme täällä näin kaikki yhdessä. Kyllä tänne meidän luksustudioon, jossa on merin näköala, niin Mika Takala, voitit just äsken Logitech G640 pelihiirimaton. Mikä on fiilis? Joo, ihan jees fiilis, vaikka kisa olikin huono. Tässä vielä yritetään rullata varikolle asti, mutta saa nähdä, pääsenkö. Joo, no se on sitten siinä. Se on sitten siinä. Ottaa noita haastatteluja myöskin kohta sitten lisää. Haastellaan sutkin sitten, kunhan saadaan ensin täältä voittajat ja muut tänne kopin puolelle. Jaakko Mikkosta odotellessa. Hänet haluan kyllä haastella ihan ensimmäisenä, koska hän on se juhlakalu tässä kilpailussa, juhlittu kuljettaja. Voitaisiin itse asiassa ottaa tähän väliin Jereltä nopea pari mietettä, tuommoista lyhyttä mietettä. Jere, kauden finaalikilpailu, aika rikkonainen, aika kansas, aika yllättävä lopputulos. Mitä tämä kertoo tulevaa ajatellen? Ja tulevaa varten. No se, että Jaakko Mikkonen paransi ja oli kahdessa vikassa kilpailussa tosi nopea ja oli mukava seurata, että vanha F1-kuski on löytänyt ovaa liippauhdin. Ja varmaan ensi kaudella nähdään Tommi Hahkaa haastamassa sitten toivon mukaan myös samalla innolla. Toivotaan näin. Ja toivotaan ja odotetaan ja katsotaan, mitä sieltä tulee. Mutta hei, nyt kun me odotellaan Jaakkoa, me odotellaan Markoa, niin voitaisiin ottaa tähän väliin ne kaverit haastikseen, jotka täällä on paikalla. Eli ihan ensinnäkin tallimestari Leiden Sim Racing ja heidän edustajansa tässä kilpailussa, jotka täällä paikalla nyt on. Sebastian Lindqvist, häneltä kuultiinkin mietteitä. Paikalla on myös Miika Ihalainen. Miika, pitkä kausi takana, loppupisteessä toinen. Olisitko ennen kauden alkuun uskonut? En kyllä kieltämättä olisi uskonut, että on vähän sellainen tyhjä olo nyt ja kaikkensa antanut. Kyllähän se sitten parhaiten päivä kääntyi kuitenkin tämäkin kausi. Sebastian, Miika Ihalaisen otteita ollaan seurattu Raven Sim Racingissä pari kautta ja nyt olet päässyt näkemään sitten Miikan
Miikan edistymistä ja hyvän tuloksen myöskin loppupisteessä omalta osaltaan ottamassa Raven Sim Racingin tallimestaruuteen. Onko tämä nyt Miika Ihalaisen puhkeaminen kukkaa? Ei olla nähty edes paria kautta, vaan tämä oli ensimmäinen kausi, kun Miikki pääsi ajaa oikeassa tallissa. Ja onhan se ollut jo alusta asti selvää, että Ihalainen on kova kuski, etenkin ovaalilla, ja tarvii vaan oikeanlaisen porukan ympärille, että niin sanotusti puhkeaa kukkaa. Ja yhtään vähempää en odottanut, ja Ihalainen täytti kaikki odotukset tässä, että just näitä piti mennäkin, tämä meni ihan käsikirjoituksen mukaan, että en vois olla tiimistäni, no toi kuulosti nyt vähän tahallisen ylimieliseltä, en tarkoittanut noin, mutta siis tiimini, jonka joskus pistin pystyyn ja tällaiset tyypit on saanut siihen ympärille, kenen kanssa on niin kuin mielellään lähtee aina radalle ja sitten ne suoriutuu aina niin helkkari hyvin ja vielä kun sitten itse pääsisi joskus edes lähelle samaa tasoa, niin sitten taisi ihan kiva, että jos mä nyt koitan olla omasta tiimistäni niin saamatta potkuja vaikka ensi kaudelle, niin jos se olisi niin kuin oma tavoite. Ei muuta, hei, kiitos jätkät tästä kaudesta, ihan loistava suoritus. En olisi kenenkään mun kanssa halunnut ajaa niin paljon kuin teidän kanssa. Ja kiitoksia sponsoreille, eli omassa autossani Kamasa Toolsille ja sitten tukijoukoille ja kaikille muille. Vaikka oma suoritus olikin mitä oli erinäisten syitten takia, aina ei ollut oma vika, joskus oli oma vika, niin ei tästä pahoja muistoja kuitenkaan jää. Koitetaan ottaa niistä oppia ja parantaa ensi kaudella. Kiitos, hei. Annetaan puheenvuoro niille, ketkä se ansaitsee. Mä väistyn nyt sivuun. Lyhyestä virsi kaunis, mutta ei toikaan kyllä kovin rumaa kuunneltava ollut. Tunteikas haastattelu siinä Sebastian Lindqvistiltä miehestä, josta on sanottu, että ei tunteita hirveästi löydy, niin tuo kyllä osoittaa sen vääräksi. Jatketaan Miika Ihalaisella. Eli Miika, tämä viimeinen kilpailu varmaan aika hermoja raastava. Näit siinä alussa, että Hannu Etupaltta lähti seinille näin, että hänellä on moottorillekin, varmaan sait siitä kuulla sen jälkeen. Kuin hyvin sä tiesit tilanteen, kun kilpailu eteni? No kyllä siitä tuli tieto heti radion kautta, että Hannu on nyt kolannut ulos ja ei se ainakaan niin käsien hikoilua vähentänyt sitten. Että kyllä kilpailun lähdettäessäkin tiedettiin jo, että pistetilanne siinä 2-3-4 sijoilla on aika tiukka ja mitä tahansa voi sattua, mutta tietysti olisi ollut mukavampi Hannun kanssa vääntää radalla siitä, niistä pisteistä, mutta nyt kävi näin. Kyllä vain. No sitten mitäs Marko Penttistä vastaan? Silloin monta kertaa silleen, meillä oli viimeisen 50 kierroksen aikana taas pari-kolme kertaa, kun siinä vaihtui toi kakkosia pisteissä hetkeksi aikaa. Siinä kohtaa, kun lopussa tuli se mahdollisuus, että meillä on nyt 6 kierroksen shootoutti maaliin, niin kuinka millainen fiilis siinä oli? Että oliko siinä vähän semmoinen, että lähdetään varmistelemaan vai lähdetään hakemaan mahdollisimman kovaa sijoitusta? No siinä oli semmoinen tilanne, että mä en saanut päästä yhtäkään autoon meidän laskujen mukaan takaa ohi enää. Että kyllä se oli jännä paikka, mutta en niin kuin edessä ole vielä lähtenyt mitenkään yli paljon niin kuin haastamaan, että ei vaan sattuisi mitään. Ja se oli pitkästi yli puolen väliin. Sitten vasta kun linkku keskeytti lopullisesti, niin oikeastaan saatiin varmistus siitä, että miten meidän pitää sijoittua, että sijoittuu Marko edelle pisteessä. Siihen asti oli vähän sellaista epätietoisuutta, että mitä tässä nyt käy. Joo, vähän oli epätietoisuutta. No mitä sitten kausi kokonaisuutena kakkossien loppupisteeseen? Varmaan hirveän pettynyt voi olla myöskin tuon ihmisdivisioonan voitto. Ja kokonaisuudessa sun ensimmäinen kausi Raven Sim Racingissä. Voidaan sanoa, että jos on pitäisi antaa arvosana itsellesi, niin kuin A-plussasta F-ään, niin mikä se olisi? Ehkä se olisi se A. Muutama oma virhe kostautui joissakin kisoissa ja laskettiin vähän bensaa vikaa ja haettiin seinään jossain. Mutta mitään sellaista sivullista uhria minusta ei tällä kaudella tullut, ja se oli kiva. Ei yhdessäkään kisassa tullut mitään pianoa niskaan. Silleen, että kausi meni tosi hyvin, paremmin kuin oletin. Joo, jos sulla on vielä kiitoksia, kuulumisia, terveisiä ja muuta, mitä olet lähettää, niin anna tulla. Joo, kiitokset. Lähtee tietysti omalle tiimille Raven Sim Racingille, Tomi Hakkalle ja Sebastian Lindqvistille. Teidän kanssa oli kiva ajaa koko kausi ja tehdä hommia yhdessä. Ja myöskin kiitokset sponsoreille ja teille tänne studioon ja myöskin sarjasponsoreille. Terveisiä mutsille kotiin. No niin, sieltä se tuli. Kiitoksia siis siinä sitten Miika Ihalaiselle ja Tapani. Ootko sä löytänyt itsellesi kilpailussa kolmanneksi tulleen Teemu Toikka? Toikka, kolmas sija. Ei huono suoritus, roikut siinä kärjen takana pitkään ja
kärkyit varmasti sijoituksia tuossa lopussa ihan kärjenkin osalta, mutta tota, ei ihan sinne asti yltänyt, mutta aika hyvä suoritus silti, vai? No, kyllä se nyt tämä kaikki Häslinkin huomioon ottaen, niin oli ihan hyvä sijoitus, että siinä, no aika jo kakkossia, siinä oli muutenkin vähän tiukkaa, niin se, että siinä sadasosilla pelataan, niin se on aika tuuri hommaa sinänsä. Ja sitten, no startissa sai vähän huonon lähön ja sitten siitä pääsi oikeastaan kaikki pahimmat kilpakumppanit siinä heti ohi ja lähinnä vaan roikun perässä puoleen väliin ja sitten siinä jossain keltaisen aikana niin pitillä otin hiukan ylinopeutta ja siitä sitten jonon perälle ja sieltä jouduin taistelemaan itteni takaisin top 10 ja tietysti sitten nämä viimeiset parikymmentä kiekkaa oli aika mielenkiintoisia, mutta jotenkin selvittiin kolmanneksi. Joo, varsinkin sen rivin perällä, kun joudut, niin sitä nousu oli aika hyvä sinne kärkeen. Kerro vähän siitä. Eikä siinä oikein mitään. Siinä lähinnä pitää vaan katsoa, että ettei lähde mitään ihan tyhmiä ohituksia niin kuin tekemään. Että kuitenkin tärkeintä on se, että niin pääsee sinne jossain vaiheessa, kun kuitenkin tiedossa oli, että mulla on peissi, jolla helposti siellä top 5:ssä, niin mä en sinällään halunnut lähteä mitään tyhmiotuksia tekemään, mutta siinä sitten, olikohan siinä Terho ja Tiainen, kun niin tuosta teinollisesta ulos tultaessa, niin vähän liian innokkaasti painon kaasua ja siinä sitten vähän driftailtiin. Totta, kaudesta kokonaisuudessaan 9 kilpailua, 2 podiumia, mutta vaan 4 top 10, eli aika monessa kilpailussa kävi jotain. Mitä tämä kokonaisuudessaan vaikutti? No, tietty, sitä voi vain jostella, että mitä kaikkea olisi voinut tulla, jos niin tätä kaikkea epäonnea, mitä nyt tässä sattui. On tietty, se yksi päällimmäisenä tulee mieleen toi Michiganin ihan oma törttöily, kun niin lähti ihan väärällä taktiikalla niin sitä loppurunia vetämään ja siinä sitten tiputtiin niin kuin top 20 ulkopuolelle ja sitten tässä Pokonossa niin lähinnä se viimeisen kierroksen joukkolari, niin siinä sitten tiputtiin se 10 sijaan ja se harmittaa ja se näkyy noissa kausituloksissa. Joo, eipä sitten mitään. Kiitoksia kolmuisia sponsoritarkkuja. Anna palaa. Kiitoksia ihan niin kuin sarjan tiimikavereille, Henkka Salmeenille ja Juha Pieteläiselle, jotka kumpakaan nyt ei tähän viimeiseen kisaan päässyt mukaan. Sitten tietysti Team Busfink Racingille ja kaikille heidän sponsoreille ja meidän sponsoreille. Ja sitten niin tietysti auton sponsorille Airon autopalvelulle ja sieltä sitten halvimmat ja parhaimmat autot koko Suomesta matkaan, niin ei mitään, kiitoksia. Kiitoksia Teemu Toikka, kiitoksia Teemu Toikka ja sitten otetaan seuraavaksi sieltä semmoinen kaveri, jota varmaan moni, jonka suorituksia moni varmaan ihaili, jonka suorituksia me myöskin ihailtiin täällä sitten katsomasta nähden, mutta ennen häntä voitaisiin ottaa tuon Driver of the Race-äänestyksen lopputulokset pikkuhiljaa. Ja jännitys tiivistyy. Siellä on moni saanut äänestää, kuka on tämän kilpailun Sims Cup Series presented by Logitechin Driver of the Race. Ja se on numero 125, Jaakko Mikkonen ansaitusti tällä voitollaan. Onnistui nappaamaan itselleen sitten myöskin ton Driver of the Race-äänestyksen voiton. Mutta yksi kuljettaja, joka siellä oli myöskin ehdolla, oli sitten siellä 5 maaliin tullut, sieltä 28 tähän kilpailuun lähtenyt, ja paljon rohkeammin kuin aikaisemmin nähnyt Johannes Rojola. Johannes, no ei tässä nyt voi oikein muuta kysyä kuin, että miten meni noin niin kuin omasta mielestä? No tavoite oli, että ajattaisi ehjällä autolla maaliin, mutta se ei täysin onnistunut, kun tuossa Laatusen Jere keltaisilla ajoi perään. Niin, että se oli se tavoite ja tavoite ei sitten täyttynyt, mutta toi vitossia on varmaan ihan ok lohdutuspalkinto.
No joo, se on silleen, että tämä rupeaa tämä loppukausi ottaa aika negatiivista kierrettä, niin tämä nyt kuittaisi se täysin ja nyt voi hyvillä mielin lähteä tuota lomalle. Lomalle, eli kesäloma, kesäloma laidun, mihin kesäloma suunnistaa? Töihin. No niin, aivan. Mutta hei, miten toi kisa meni noin muuten? Sä lähit sieltä aika takaa, sä et saanut aika jo aikaa, ja sen jälkeen pikkuhiljaa nostit ties kohti top 10. Miltä se näytti niin sun näkökulmasta, ja kerro ihan omi sanoin? No lähinnä se näytti siltä, että niin kuin jatkuvasti tyypit krässäilee ulos, että mä niin kuin mietin, että mikä tää on tämä homman nimi tässä, että eihän tätä tälleen kuulu ajoa. Mä sitten vaan tuli sieltä silleen, kun mä nyt yleensäkin tuun, ja se nyt riitti siellä 5 tällä kertaa. Kyllä vaan, se riitti siellä 5. Mites tuossa lopussa sitten? Siinä oli tilanne, että on 6 kierroksen restartti tulossa, että aika hyvissä hyökkäysasemissa siinä. Kävikö siinä semmosia niin kuin unelmia mielessä, jos edessä tapahtuu jotain peruuttamatonta? Joo, siis olihan mulla mielessä, että jos tuossa nyt tulee joku iso meihemi kärjessä, niin mun pitää olla niin kuin valmiina väistämään sitä. Se oli niin kuin käytännössä mun mahdollisuus vielä parempiin sijoihin, mutta se restartti sinänsähän meni ihan reisille, koska mulla tuli siinä klassinen vaihdemissi. Ja mullahan ei sellaista tapahtunut niin kuin ikinä näissä starteissa ennen. Että no, olisi se huonomminkin voinut mennä, että siitä pahoittelut Elomaalle, se joutui vähän niin kuin tsekkuppaamaan siinä takana sitten. Kyllä, kyllä. Mutta hei, jos sulla on kiitoksia, kuulumisia, terveisiä ja muuta, mitä haluat lähettää, niin Johannes Rojola, anna tulla. Ei muuta kuin kiitokset sponsoreille ja faneille ja asiakkaille ja pelaajille ja kaikille ja etenkin myös Poro Rossolle, missä kaikki nämä kaudet olen saanut mukavasti ajella. Hyvä, kiitoksia sieltä Johannes Rojolalle ja sulla on sitten Tapsa, sulla on siellä viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä haastatteluvuorossa vielä, Mika Takala. Joo, Mika, noi ei tainnut tänään olla ihan sun päivä. Joudut niihin kolareihin. Joo. Varsinkin yksi todella huonon onnen kolari. Joo, siinä aika alussa, missä Hannukin sitten joutui jättämään leikin kesken, niin oli siinä keskellä rataa letkassa suurin piirtein kuitenkin. Ja en ihan täysillä jarruttanut, mutta katsoin, ettei sillä kukaan tule eteenkään, kun sitten viime hetkellä sieltä joku hyppäsi, varmaankin Hannu sitten tai joku muu eteen. Ja no siinä meni etupää rikki ja 4 minuutin korjaukset ja onneksi keltaisia tuli sen verran, että pääsin sitten aina tuplapittaamaan per keltaiset ja onnistuin sitten optimoimaan korjausten ajan silleen, että ei monta kertaa varmaan jäänyt kuin sekunnin kymmenykseen siihen, että pit exit olisi mennyt kiinni. Mutta sain auton sitten niin kuntoon, että siellä nyt pysyi letkassa melkein ja vielä minuutti olisi ollut korjauksia, mutta sitten itse ajoin muistaakseni ihan tyhmästi jossain niin kuin triovaalin ulostulossa seinään. Ja siitä tuli 2 minuuttia lisää korjauksia ja niitäkin sain korjautua sitten. Ja, no, sitten tuli se huono-onninen tilanne. Joo, mites kausi noin kokonaisuudessaan? Joo, 14 sijapisteissä. Tyydyttekö te? No kyllä niin kuin, vaikka näin vähän treenaa, mutta näin paljon ajaa, niin kyllä top 10 olisi tavoitteena ensi kaudelle, että mutta siihen tarvii itseltä vähän tason nostoa. Mutta joo, ei kai tässä nyt mitään sen kummempia fiiliksiä tältä kaudelta jäänyt, että oli välillä ihan hyviä kisoja ja välillä huonompia, mutta niihin se aina tuntuu menevän täällä. No, mutta hiirimatto jäi kuitenkin käteen. Joo. Pitää katsoa, millainen matto se on sitten. Jes, jos on vielä kiitoksia ja kuulumisia, niin anna palaa. No, kiitoksia tietysti sarjan järjestäjille, teette hyvää työtä. Tietysti sarjan striimitiimille teette erittäin hyvää työtä. Ja sponsorille, eli myös sarjan sponsorille, Teams PC Storelle. Ja myös sitten omille sponsoreille tietysti terkkuja ja kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia Mika Takalalle, ja sitten meillä on loppujutut käsillä. Mä haluan itse ensinnäkin omasta puolestani, koko Trellet-netin puolesta, koko sarjan organisaation, meidän kaikkien puolesta kiittää Teams PC Store ja Logitechia kauden sponsoronnista. Tämä on ihan syystä Teams Cup Series presented by Logitech,
ja he on ollut isona tukena meidän sarjan järjestämisessä tällä kaudella. Haluan myös kiittää kaikkia kuljettajia ja kaikkia muita, jotka on ollut tässä organisaatiossa mukana, sekä tietenkin Jere Seppälä, Tapani Linnaluoto, Eero Husa Forsblomia näistä lähetyksistä koko kauden ajan. Sarja siis jää kesätauolle. Tämä oli kausi 17. Tämä jää kesätauolle ja se jää kesätauolle Tommi Hahkan juhliessa mestaruutta ja Jaakko Mikkosen juhliessa viimeisen kilpailun voittoa. Toisena pisteessä oli Miika Ihalainen, kolmantena Marko Penttinen, neljäs Hannu Etupaltta ja viides Petri Tiainen. Sim Racing Actioni ei kuitenkaan lopu vielä, vaan se jatkuu sitten Sim Racingin ESM-karsintasarjan muodossa. Ja se jatkuu sitten sunnuntaina, se jatkuu äitien päivänä ja se jatkuu Italian maisemista legendaariselta Monzan radalta. Eli se kannattaa ihan ehdottomasti seuraa, se on sitten 6 aikaa illalla sunnuntaina vuorossa, kun sinne asti päästään. Siellä ajetaan siis Ferrari GTE-autoilla, Ferrari ja Monza, se on aika tässä kilpailussa Tapani Linnaluoto sekä tietenkin Jere Seppälä ohjaamossa tekemässä 5 miehen duunit Eero Husa Forsblom. Kiitos kaikille, näkemiin, kuulemiin, hyvää kesää ja älkää unohtakaa äitienpäivää. Hei hei! Ja äitienpäivän ESM-kilpailua, moi moi!